Moikka vaan ja tervetuloa tämän tuoreen väärin ajattelija podcastin jakson pariin. Tällä kertaa mulla onkin erittäin mielenkiintoinen aihe ja mielenkiintoinen vieras. Sillä tässä jaksossa mulla on vieraana life coach, meditaatioohjaaja, ohjaaja yrittäjä ja 8D-meditaatioiden kehittäjä Martta Jemina. Mä olen halunnut pidemmän aikaa tehdä jakson meditaatiosta ja aivoaalloista ja pinauraalisista aalloista. Ja nyt kaikki nämä teemat yhdistyy tässä jaksossa. Mitä on nuo aivoaallot, alfa, beta, theta, delta ja kamma aallot ja mitä on nuo pinauraaliset aallot? ja kuinka niitä voidaan hyödyntää meditaation yhteydessä. Mitä meditoiminen oikeastaan on, ja mitä aivojen ja alitajunnan uudelleen ohjelmoiminen on? Mitä hyötyjä meditaatiolla voidaan saavuttaa, kuinka sitä voidaan käyttää apuna stressin hallinnassa ja jopa ajattelun uudelleen ohjelmoinnissa? Martta Jemina on käynyt erittäin pitkän tien läpi henkisellä polulla ja me jaamme myös omia kokemuksiamme tältä henkiseltä matkalta ja myös meidän omia syviä meditaatiokokemuksia, joten kannattaa ehdottomasti laittaa tämä jakso mikäli meditaatio ja nuo aivoaallot kiinnostaa. Ja tässä kohtaa on totta kai hyvä muistuttaa, että jos sä tykkäät tästä mun podcastista ja tästä mun kanavasta, niin paina tällekin videolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellon kuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista ja laita totta kai tää jakso jakoon tuolla sun omissa sosiaalisen median kanavissa, mikäli haluat. Ja voin sanoa, että Tämä jakso kannattaa katsoa tuonne loppuun saakka, sillä meillä on siellä pieni yllätys väärin podcastin kuuntelijoille. Mutta pidemmittä puheita siirrytään jakson 17 pariin ja vieraana Marta Jemina. Moikka vaan, ja tervetuloa jälleen kerran uuden Väärin ajattelija-podcastin jakson pariin. Tänään onkin mielenkiintoinen juttu on luvassa. Me puhutaan varmaan meditoinnista, aivoaalloista, erilaisista aivotaajuuksista, pinnaurallisista aalloista, sillä mulla on vieraana life coach, meditaatio-ohjaaja, yrittäjä, modernin meditaation edelläkävijä Martta Jemina. Tervetuloa Vääriajattelija podcastiin. Kiitos tuhannesti tästä kunniasta, kun sain tulla vierailemaan. Siis aivan mahtavaa, kun ennätit mukaan ja mun pitää tässä tehdä semmoinen pieni paljastus katsojille ja kuulijoille. Sä oot nimittäin ensimmäisiä ihmisiä, kelle mä edes kerroin, että mä oon tämmöisen podcastin laittamassa pystyyn ja silloin joskus kauan sitten keväällä sanoin sulle, että tu ihmeessä jossakin kohtaa vieraaksi ja ihan mahtavaa, että saatiin aikataulut natsaamaan ja Tämä on kyllä niin mielenkiintoinen aihe, että mä oon itse niin täpinöissäni täällä keskustelemassa sun kanssa, niin mä luulen, että saadaan oikein hyvä juttu tuokin jo aikaiseksi. Joo, muistan kun laitoit mulle viestiä ja olin tosiaan innoissaan. Ja tota, ollaankin jo aika kauan tässä kerättykin sitten laittaa viestiä ja nähty Natussa myös niin kiva, että olen kerännyt myös tässä sun vähän tutustumaan. Se on ollut oikeasti tosi kiva ja sitten mäkin olen päässyt sun meditaatiota testaamaan ja puhutaan niistäkin lisää sitten tässä lähetyksen myötä. Mutta mulla on ollut tässä podcastissa kaksi kysymystä, jotka mä oon esittänyt kaikille vieraille. Ja tässä tulee nyt tämä ensimmäinen. Eli jos sun pitäisi itses esitellä katsojille ja kuulijoille, niin kuka on Martta Jemina? Joo, se on hyvä kysymys. Ja niin kuin tuossa sanoit, niin mun nimi on Martta. Ja pienenä lapsena ja oikeastaan vielä nuorenakin niin vihasin mun nimeä, koska kaikkien mummot oli Martta ja sitten siitä tuli aina vähän semmosia, no ei nyt kiusaamista, mutta semmoisia niin ikäviä nimityksiä välillä, niin tota, ja mä en silloin vielä identifioinut itseäni mummaksi, enkä välttämättä vieläkään, mutta tota, nykyään kyllä tykkään nimestäni, että se on silleen hauska, että se yleensä jää aika hyvin ihmisten mieleen. Ja jos mä jotain rakastan, niin se on ihmisten auttamista ja merkityksellisiä kohtaamisia. Ja meillähän on tässä merkityksellinen kohtaaminen tänäänkin, niin siitä on innoissani. Ja mun suurin intohimo on ihmismieli ja sen huikea potentiaali, että sen takia on varmaan ajautunut tekemään näitä töitä, mitä tällä hetkellä teen. Ja Mä oon myöskin ulkosuomalainen, että mä oon asunut viimeiset seitsemän vuotta ulkomailla, että eka asuin kuusi vuotta Virossa ja nyt viimeisen vuoden on ollut Espanjassa. Tällä hetkellä oon Suomessa ja fiilistelemässä tätä Suomen kesää, mutta kohta taas lähden pois. Ja tota, jos mietitään koulutuksia, niin mulla on tosiaan niin kaupallinen koulutus, mä olen kauppatieteiden kandi ja sitten mulla on usein tämmöisiä henkisiä koulutuksia ja tuon just life coach ja meditaatio-ohjaaja ja sitten myöskin näiden 8D-meditaatioiden kehittäjä ja sitten 8D-meditaatiot sovelluksen perustaja, niin siinä olisi varmaan tämmöiset oleellisimmat tiedot tähän alkuun. Tuossa olisi niin monta polkua, mihin lähtee, mutta tosiaan sä olet ulkosuomalainen tällä hetkellä, eli asustatko se siellä niin kuin Espanjan auringon alla valtaosan vuotta t tässä kohtaa? Joo, kyllä. Et viime vuonna oltiin siellä mm, lokakuusta toukokuuhun, ja nyt meillä olisi suunnitelma, niin kuin, että me mennään Espanjaan kanssa lokakuussa, mutta ennen sitä luultavasti ollaan about kuukausi Portugalissa. Ja sitten joulutammi, helmikuu ollaan joko Taimaassa tai Meksikossa. Ja sitten me tullaan takaisin Espanjaan. Ja sitten luultavasti kesä taas Suomeen. Että, joo, tässä nyt vähän testaillaan silleen, että missä olisi kiva asua ja olla. Sä oot kyllä, Martta, tietyllä tavalla mulle esikuva tuossa niinku rohkeudessa ja rohkeissa valinnoissa, mitä, mitä oot tehnyt. Toi on ollut mun pitkäaikainen haave, että mä pystyisin asumaan talvet jossain muualla. Ja se ei, niinku tällä hetkellä se ei ole vielä ollut elämässä realistista, mutta mä oon miettinyt, jotenkin toi Kreikan saaristo on kutsunut mua niinku, varmaan kymmenen vuotta. Et niin, sinne mä haluaisin ehkä niinku, ainakin kokea sen yhden talven, et ois siellä. Ja toinen on sitten, että mä haluaisin kokea oikeasti tuon kaamoksen, eli ihan jonnekin Pohjois-Lappiin, silleen, että et koki sen oikeasti sen niin kuin, totaalisen pimeyden, että, että nämä kummatkin, kummatkin ääripäät pitää jossain kohtaa testata. Mutta sulla on mielenkiintoinen tarina, koska tosiaan, niin kuin sanoit, niin kauppatieteiden kandidaatti oot ja tuut myös sellaiselta pohjalta, mutta sitten oot niin kuin henkisen tien kulkija Onko sulla ollut semmoinen henkinen matka, miten kauan sun elämässä läsnä, ja tuliko sulla joku semmoinen heräämisen tai havahtumisen piste, joka muutti sun elämän suuntaa jossain kohtaa? Joo, tosi hyvä ö, kysymys. Ja haluan vielä sanoa, että ehdottomasti kannattaa seuraa sitä Kreikan saaren kutsumusta, että käy <coughs> Joo, sen halusin vielä sanoa. <tos> <tos> mikä se kysymys nyt olikaan? Niin, että tuliko sulla joku semmoinen tietty kulminaatiopiste tai kohta elämässä, milloin tuota henkinen polku avautui vai onko ollut aina semmoinen henkisen tien kulkija tai tunnistatko jonkun semmoisen käännekohdan elämässä, jolloin nuo asiat tuli enemmän läsnä? Joo, eli tota, no mun elämänpolku onkin niin kuin hyvä esimerkki siitä, et mitä, tai niin kuin alkuelämän polku, että mitä tapahtuu, jos ei seuraa sitä sielun tehtävää. Eli mä koen, että se mun kutsumus on ollut niin, kuin niin vahva, että kun mä en ole seurannut sitä, niin universumi on sitten laittanut niin kuin kapulansa peliin, että mä niin kuin menen takaisin sinne, minne mun on pitänytkin mennä. Ekan no, kerran on niin kuin alkanut elämää pohtimaan vähän syvemmin tuossa 16-vuotiaana, kun mun isä sairastui. Et mä oon aina ollut niinku, tosi kova niinku isän tyttö, että isä on niinku, mulle silleen, jumalasta seuraava. Et, et jotenkin hän on ollut niinku, niin, niin hyvä isä, että tota, sitten kun hän sairastui, niin se on ollut mulle kyl, tosi, tosi kova paikka. Et, hänelle kävi silleen, että niinku, hän sai kaksi aivoinfarktia ja hänellä on sit, niinku, muisti mennyt. Ja ei ole sit oikeastaan koskaan niinku, täysin palautunut. niin silloin mä niin kuin aloin pohtia sitä elämän reiluutta ja herkkyyttä ja niin kuin haurautta. Et, et niin kuin, et kun joku on kumminkin elänyt hyvän elämän ja tehnyt niin kuin hyviä asioita, niin minkä takia hän niin kuin sairastuu. Niin silloin mä tajusin sen, että ei välttämättä niin kuin kannata jättää sit niitä asioita sinne niin kuin eläkeikään ja niitä toiveita, ja kaikkea tämmöistä, että mun isä just oli semmoinen, tai siis niin, oli, että tota, ää, oli, oli niin kuin paljon jättänyt sinne eläkeikään, että sit niin nautitaan ja sitten tehdään asioita, mutta hän niin ei kerännyt jäämään eläkkeelle sitten, kun sai sen aivoinfartin. toki sitten sen jälkeen jäi niin kuin, ää, eläkkeelle, sairaseläkkeelle ja on, on, sillä edelleen. Ja itse asiassa olen just nyt täällä häntä hoitamassa, kun olen, olen, Suomessa käymässä. Niin äitikin saa välillä vähän sitten omaishoitajuudesta lomaa. Niin se oli ehkä semmoinen ensimmäinen, ähm, että aloin niin ajattelee, että mistä tässä elämästä on niin kysymys. Mutta Öö, sen jälkeen niin en, en mennyt sinne henkiselle polulle, Et siitä alkoi sitten ehkä vähän niin semmoinen sekoilu, että et, niin kun, paljon bilettämistä ja mielenkiintoisia poikaystäväehdokkaita. Ja hain ehkä just semmoista niin kun, tukea ja turvaa sitten ihan niin kun vääristä henkilöistä. Että just kun se 16-vuotiaana kun tuommoista tapahtuu, niin se on aika niin kun herkkä ikä. Ja näin, mutta sitten jotenkin niin kun kumminkin sain sitä elämääni... Niin kun, koottua ja ö, aloin opiskelee niin kuin lukion jälkeen sitten ö, ja personal trainingia. Ja se mun elämä siinä vaiheessa oli ehkä aika niin semmoista pinnallista, että mä myöskin sit aloin treenaamaan niin kuin fitnessmallikisoihin. Ja mä olin silloin dietillä. Tämä tapahtui siis, kun mä olin jotain parikymppinen. Ja se oli tämmöinen pääsiäissunnuntai ja mä olin kävelemässä tätä kunta-salille, Ja mä liukastuin niin pahasti, että mun jalka meni kolmesta kohtaa poikki. Ja äh, siinä ensimmäisessä leikkauksessa tapahtui niin komplikaatio. Ja mun jalka meinasi mennä kuolioon. Ja se meinattiin siis amputoida. Ja sen jälkeen mä oon joutunut leikkaamaan mun jalan seitsemän kertaa uudestaan. Ja on joutunut niin opettelemaan uudestaan käveleen, ja Se oli sitten ehkä niin semmoinen ensimmäinen kerta, kun joutui oikeasti niin pysähtyy vieläkin sitten enemmän, kun ei niin pystynyt edes niin kuin liikkumaan, Et niin kuin, että niin kuin mistä tässä elämässä nyt sitten on, on kysymys. Se näin. Että, että mä koen, että että on niin hyvä esimerkki siitä, että kun on menossa sitten jonnekin muualle elämässä, että esimerkiksi varmaan se fitness ei ollut se juttu, mitä mun tässä elämässä piti tehdä, niin sitten on niin tuotu tuotu takaisin tähän, ja, ja sen jälkeen sitten alkoi niinku enemmän semmoinen itsensä etsiminen, ja, ja joo, mutta se jatkui kuitenkin jälkeen jonkun aikaa. Joo, siis voi vitsi, tuossa kun kerrot sun tarinaa, niin mä tajuan, että meillä on niinku vielä enemmän kaikenlaisia y yhtäläisyyksiä näillä meidän matkoilla, ja ähm, mä oon kans miettinyt, mähän on siis tota ollut semmoinen vähän niin kuin harrastaja, kehonrakentaja, että mä oon niin töitteni puolesta aloin sitten, mä, mä kans kävin semmoisen biletysvaiheen läpi tuonne vähän vajaaseen 30 saakka ja sitten mulle tuli semmoinen tietynlaisen henkiseen heräämisen piste, mutta se oli vähän semmoinen niin osittainen, että asiat lähti niin aukeamaan ja mä rupesin tosi paljon panostaan omaan hyvään oloon ja tuli meditaatioelämään ja ja, ja tuli semmoinen hiljentyminen ja oman itsensä ja sen johdatuksen kuunteleminen, mutta sitten paljon niin kuin elämässä oli vielä sellaisia asioita, jotka ei välttämättä kuitenkaan niin palvellut sitä henkistä polkua, mutta meidän pitää saada niin kuin omaan tahtiin luopua niistä. Ja mullahan kävi silleen, että, että mun isä sairastui aivokasvaimeen vuonna 2015, johon hän sitten menehtyikin niin kuin, vuotta myöhemmin. Ja silloin mä näin jotenkin sen, että miten hauras se ihmiskeho nimenomaan on, että vaikka fitnesslajeissakin niin sille annetaan ihan uskomaton arvo sille, sille keholle, mutta että miten nopeeta se voi mennä. Että se voi olla niinku pari viikkoa, niin tommonen hyväkuntonen, niinku hyvän näköinen, terve 60 mies on ihan niinku vanhainkotipappa niin, niin se herätti mulla tosi paljon sitä arvomaailmaa, mutta mähän on kanssa niin kun ton fitnessurheilun kanssa käynyt semmoisen tien läpi ja tavallaan pieksänyt itseni niin jonnekin maan rakoon sen kanssa, että mä, mä, vieläkin käyn jonkinlaista paranemisprosessia sen suhteen ja oman kehokuvan suhteen ja muun suhteen, että mä sain kyllä kanssa niin varmaan kortisolitasot jonnekin ihan tappiin asti ja itteni ylikuntoon pitämällä Itseäni silleen tosi matalassa rasvaprosentissa niin kuin vuosikausia ja tälläkin hetkellä työstän noita juttuja tosi paljon ja, ja pitää sitten jossain kohtaa niistäkin puhua enemmän, mutta nämä kaikkihan liittyy siihen, mistä me tänään puhutaan, eli toi niin kuin meditaatio ja, ja myös se, että miten me niin kuin meditaatiolla pystytään vaikuttamaan siihen meidän ohjelmointiin, mikä meillä on olemassa, koska meillä on paljon uskomusjärjestelmiä, paljon sellaisia rakenteita. Niin kun, ja ennen kaikkea uskomusjärjestelmät on mun mielestä semmoinen helpompi sana voi olla niin ajattelutapa, jotka me niin kun, saadaan sieltä ympäristöstä, koulusta, omasta kotoa. Ja sitten meillä on semmoinen usko, että nämä on niin kun, osa meitä. Tai että mä oon tämmöinen ihminen ja mä ajattelen tällä tavalla. Mutta mä oon tässä niin vuodenpäivät saarnannut tästä... Niin kun, Itsensä uudelleen ohjelmoinnista ja itsensä uudelleen määrittelystä, että jos me ollaan valmiita luopumaan niistä vanhoista ohjelmoinneista, niin silloin se meidän elämä oikeasti pystyy muuttumaan. Ja tuota, sä oot puhunut kans tosi paljon näistä samoista teemoista ja myös tuosta niin aivoaalloista ja niiden voimasta, miten niitä pystyy hyödyntämään omassa elämässä. Kyllä, kyllä, että se on niin kuin tosi ö, mielenkiintoinen aihe just toi aivoaallot ja vinauraaliset äänialot esimerkiksi, että miten pystyy niiden kautta niin kuin, vähän niin kuin synkronoimaan sitä omaa aivotoimintaa. Et mä uskon, että niin kuin viimeisten ö, vuosikymmenien aikana, kun on just tullut niin kuin enemmän ärsykkeitä, että just... Kun meillä on nykyään some ja näin, niin se on vaikuttanut aika radikaalisti siihen, että miten meidän aivoaalot käy jatkuvasti niin kuin koko ajan niin korkeammilla taajuuksilla. Ja se ei välttämättä tosiaan ole niin kuin hyvä juttu. Eli että mitä, no esimerkiksi jos me ollaan paljon niin kuin beta-taajuuksilla, niin silloin meillä on enemmän niin kuin stressiä meidän elämässä. Ja Myöskin, mitä tosi monet ihmiset tekee, on se, että heti kun me herätään, niin otetaan se kännykkä käteen. Ja yleisesti ottaen olisi hyvä, että kun herää, niin just hiljentyisi tai meditoisi tai jotain niin kuin fiilistelisi sitä omaa päiväänsä ihan niin kuin rauhassa. Koska silloin pystyy pidentämään sitä aivoaaltojen olotilaa teettä taajuuksilla, mikä olisi niin kuin tärkeää että me ei heti hypätä sinne betaan esimerkiksi, koska sitten meidän päivästä tulee rauhattomampi niiden aivoaaltojen näkökulmasta. Joo, Joo tosi, tosi tärkeitä juttuja, ja mä voin tuossa niin kertoa noita omakohtaisia kokemuksia. Niin, mä oon jotenkin sisäisesti niin tiennyt nämä asiat varmaan niin kuin vuosikausia, mutta mä sain elämääni, ihmisen ystävän tuossa, oliko vuosi 2017, joka tosi rytinällä toi mulle niin kuin ymmärrystä näihin asioihin. Että hän sanoi, että ihan ehdottomasti niin kuin ensimmäinen tunti aamulla ilman puhelinta ja viimeinen tunti ennen nukkumaan menoa ja älä altista itseäsi sinivalolle. Ja hän puhui kaikesta niin kuin EMFstä ja noista my myös niin kuin elektromagneettisesta säteilystä ja semmoinen, että tuli semmoinen niin erittäin tiivis tietopaketti asioista ja olinhan mä niinku hyödyntänyt sitä niin kuin hiljaisuutta pitkän aikaa elämässäni, että se mikä mulla juuri tuli siellä 15 vuotta takaperin, niin mä rupesin tekemään sitä tyhjää tilaa ja tilaa sille meditaatiolle ja hiljentymiselle. Et mä en täyttänyt sitä millään, vaan mä otin vaikka illan kotosella sille, että mulla kynttilät palaa ja ei ole puhelin päällä ja Voin välillä käydä meditaatiossa, välillä istuskella, venytellä, mutta siinäkin ne lähtee, niin kuin aivothan lähtee menemään siihen theta-tilaan myös siinä, niin sillä oli iso vaikutus. Silloin mä en tavallaan tajunnut, että mitä mä teen, mutta mä niin kuin uudelleen ohjelmoin silloin itseäni tosi paljon. Ja nykyään mä sanon, että mulla on semmoinen aamukanavointi leikkisesti, eli mä pyrin pitämään itseni mahdollisimman pitkään siinä tyhjässä tilassa. Ja nyt kun elämän rytmi on semmoinen, kun on tässä tehnyt niin näitä luennoitsijan ja sisällön tuottajan töitä enimmäkseen, niin mä pystyn hyvin paljon määrittämään omaa työrytmiä. Niin mulle se aamu on ihan semmoinen pyhä aika, että jos mitenkään mahdollista, niin mä pyrin venyttämään sen jopa kahteen, kolmeen tuntiin. Ja musta tuntuu, että silloin myös Sieltä tulee, mä, mä en tiedä tuleeko se jostain niin kuin alitajunnasta tai korkeammasta minuudesta, eihän mun tarvitse tietää sitä, mutta muhun niin kuin ne virtaa ne ajatukset ja ideat ja mä voin sitten vaan kirjoittaa niitä ylös. Ja mä saan vähän niin kuin annettuna ne asiat. Et tietenkin näyttelijän työssä mä hyödynsin tota vuosikymmeniä, että mä esimerkiksi opiskelin tekstiä aina illalla ennen nukkumaan menoa jonka johdosta se on mulla niin kuin tajunnassa aamulla, ja kun mä toistan sen seuraavana päivänä putkeen, niin se on mulla jossain niin syvä muistissa. Ja se oli niin kuin uskomattoman helppoa mulle oppia vaikka ihan valtavia tekstimääriä, mutta siinäkään mä en tiennyt, mitä mä teen. Mutta niin, nyt kun on ymmärtänyt tuon teettatilan merkityksen, niin sehän on ihan mieletön työkalu, mitä me voidaan hyödyntää. On, on ehdottomasti. Ja, ja sen takia onkin hienoa, että näin puhutaan tästä, koska tuota, on tärkeää, että tämä tulisi mahdollisimman monen niin tietoisuuteen. Ja tuossa kun mainitsit, että, että just kun sä pidennät sitä sun aikaa aamuisin siellä, niin kuin siellä, tyhjässä tilassa, ja että just välttämättä tiedät, mistä se tieto niin kuin, sitten tulee, niin mä itse uskon, että kyse on just niin kuin siitä kollektiivisesta tietoisuudesta. Että mitä enemmän me niin kuin vietetään aikaa siellä tyhjässä tilassa ja meditoidaan ja tehdään sitä henkistä työtä, niin sitä niin korkeimmat meidän värähtelyt on ja sitä enemmän me ollaan yhteydessä sit niin kuin siihen korkeampaan tietoisuuteen, mistä se kaikki info tulee. Ja silloinhan tiedätkö, siitä elämästä tulee tosi niin kuin ihmeellistä ja ihmeellisiä juttuja alkaa tapahtumaan. Ja mun mielestä on hienoa, että sä hyödynnät sitä, koska tota, sunkin työ on niin luovaa niin tota, uskon, että silloin kun menee just sen johdatuksen mukana, niin tulee entistäkin parempaa setteä. Joo, ja monethan niin kuin säveltäjät ja kirjoittajat on puhunut tuosta suurin piirtein vuosisatoja, että ei se ole niin kuin mun sävellys tai mun teksti, vaan mä oon välikappale. Ja mä koen kanssa, että se on toi kollektiivinen tietoisuuskenttä, mistä me ammennetaan niitä asioita tai napsautetaan itsemme jonnekin tietoisuuskentän osaan, josta meihin niin kuin siirtyy asioita ja mä jossakin kohtaa myös haluan puhua tuosta, että miten mä oon niin tuossa ammatissa näyttelijänä vuosikymmeniä hyödyntänyt tota ymmärtämättä ollenkaan, että mitä mä teen, mutta niin mm. si siinä on ollut se, että mä saan annettuna tavallaan sen, niin kuin, että mitä mun kuuluu tehdä, kun mä pystyn hiljentymään, niin sieltä tulee niin kuin, kasaamisohjeet mulle asioille. Ja nytkin niin kuin se, että kaikki teemat, mitä mä puhun vaikka tällä kanavalla, niin ne tulee sen tilan kautta. Mulla yleensä siinä aamuhetkessä tulee joku, että hei nyt olisi hyvä puhua vaikka tästä niin kuin sanojen tai julistamisen voimasta tai tervehtyneestä havaintokyvystä. Sitten sit mä niin kuin teen niitä ja myös jotenkin tuntuu, että tämä podcast ja kaikki te vieraat, jotka olette tässä, niin tämäkin menee jotenkin semmoisessa ihan niin kuin holy flowssa, että mun ei ihan hirveänä tarvi enää käyttää aikaa sellaisen, että mä vaikka säädän, että no mihin kohtaan kalenteria me saadaan tämä haastis menemään, vaan jotenkin silleen säkin tulit mulla niin kuin voimakkaasti mieleen tuossa niinku useampana päivänä, ja mä tiesin, että okei, nyt on oikea aika kutsua Martta vieraaksi, että et nyt on aika meidän käyttää keskustelu. Ja sit mä oon yhteyksissä, ja sit se oli ihan helppo saada onnistumaan. Et mä myös huomaan, että kun ei puske sitä vastaan, vaan oikeasti niinku pystyisi luottamaan siihen, niin tämä oi semmoinen tietyllä tavalla semmoinen johdatuksellinen pyhä polku, tää elämä, englanninkielessä on tämä holy flow, että kaikki menee tosi helposti. Mutta sitten jos me ei niinku antauduta tavallaan siihen, siihen virtaan, niin sitten alkaa ne ongelmat, niin kuin sanoitkin tuossa aiemmin. Kyllä, kyllä. Ja just niin tai niinku ero tässä mun omassakin elämässä, että just versus siihen vähän niinku edelliseen elämään, että kun ei, ei ollut tietoinen niistä omista ajatuksista ja just niinku tästä korkeammasta tietoisuudesta ja muusta, ja ei meditoinut ja yritti vähän niin mennä sitä vastaan ja versus nyt. Sitten kun alkoi niin ahkerasti ja näin, niin, niin kun just kun alkaa tulee niitä synkronisiteettejä, että niin sitä alkaa tulee niitä merkityksellisiä yhteensattumia ja alkaa niin saamaan ideoita ja, hyvin usein käy myös just niin, että sitten saa, pääsee kiinni niin siihen omaan elämän tehtävään, ja niinhän mulle itsellenikin kävi, että esimerkiksi se idea niin kuin niistä 8D-meditaatioista niin tuli ihan niin kuin kirkkaalta taivaalta. se oli niin kuin hyvin, hyvin mielenkiintoista sitten, kun se tapahtui. Ja mikä on tosi mielenkiintoista, niin meidän perheessä on tapahtunut semmoinen ikävä tapahtuma, että mun sisko Kreeta kuoli neljävuotiaana leukemiaan. Ja hän kuoli vuosi ennen, kuin mä synnyin ja mä en niin kuin koskaan päässyt häntä näkemään. Ja Kreta on sitten tullut ilmestymään mulle meditaatioissa aina välillä. Ja on käynyt ilmi, että nämä 8 meditaatiot on alun perin ollut niin elämän tehtävä, mutta koska hän joutui liian aikaisin lähtemään, niin sit se on niin kuin siirretty mulle. Ja on jotenkin tosi merkityksellistä, että vaikka tosiaan Kreeta ei ikinä päässyt näkemään, niin sitten meillä on niin kuin tämmöinen Yhteys ja on myös hyvin merkityksellistä, että on sitten semmoinen korkeampi voima tämän jutun takana. Onpa tosi ihana kuulla ja, ja jotenkin tunnen sydämessä, niin kuin puhuit tuosta, niin on, on tosi kaunista, että et millä tavalla tämä meneekään ja miten me pystytään niin kuin, varsinkin sisarukset täydentää sitä toisten tarinaa. Mä on tuota useammankin kerran saanut nähdä. Esimerkiksi, että toinen sisaruksista menehtyy, niin jollakin jännällä tavalla se siirtyy siihen toisen tietoisuuskenttään tiettyjä asioita, että vaikka niin kun toinen jatkaa jotain asiaa, mikä toisella jäi kesken, niin se on, siinä on semmoinen tosi syvä sieluyhteys niin kun sisarusten välillä. Kyllä, kaikella tapaa. Ja tuota... Mä nyt mietin, puhutaan vielä hetki, hetki noista niin kuin tuota aivoaalloista, mennään sitten tuohon meditaatioon, koska mä luulen, että meditaatiokin on semmoinen, että se vähän niin kuin eri ihmisille merkkaa eri asioita, ja ä, sitten totta kai puhutaan noista niin 8D-meditaatioista, mutta se mikä mulla tuli mieleen, kun puhuttiin tuosta theta-tilasta tuossa, niin, ja vähän sitä sivuttiinkin, mutta Sähän teet paljon myös työtä niin kuin affirmaatioiden kanssa ja sellaisen manifestoinnin kanssa, eli lähdetään niin kuin ilmentämään sitä todellisuutta, mitä me halutaan ilmentää, ja siinähän myös toi teettatila on ihan niin kuin keskeinen työkalu, kun haluaa lähteä sitä niin kuin mielen ilmentävää voimaa harjoittamaan. Joo, kyllä, eli just tota, silloin kun pystyy niin kuin siinä tilassa tekemään manifestointia tai affirmaatioita, niin tota, ne menee niin kuin syvälle sinne alitajuntaan. Niin, niin siitä näkökulmasta käsin se on tosi, tosi hyödyllistä siinä tilassa. Ja just esimerkiksi niin kuin noiden 8D-meditaatioiden kautta, kun niissä on niitä binauraalisia äänialtoja, niin sitten niin kunkin ö, meditaation teemaan sopivasti aina valinnut sen niin tietyn äm, binauraalisen ääniaallon, että sitten me niin pystytään vahvistaa sitä vaikutusta, mikä halutaan saada. Et esimerkiksi just vaikka manifestointimeditaatioissa on käytetty noita teetataajuuksia. Tässä vähän huumoria tähän väliin, niin nehän periaatteessa sun meditaatiot on tuolla niin kuin että siinä on vielä se tehosten mukana, niin kuin, että kun siinä on se pinauraallinen aalto, että totta kai niin kuin ohjattu meditaatio on niin kuin oma asiansa, mutta sitten tosiaan, että siinä vielä se meditoija pääsee niin kuin ihan erityisen syvällä ja just siihen, siihen tuota tilaan, mihin halutaan, että sulla on kaikkea niin kuin aamumeditaatioista sitten iltarentoutuksiin ja ja ihan, myös sitten näitä tosiaan affirmaatio- ja manifestointimeditaatioita. Ja jutellaan nyt meditoimisesta, niin kuin, mitä kautta se meditoiminen tuli sun elämään ja mitä se sulle merkkaa, kun mä sanoin tosiaan, että se on eri ihmisille vähän eri asioita, niin mitä sulle on meditaatio? Joo. No mulle se tarkoittaa just niin kuin sisäänpäin kääntymistä ja niiden ajatusten niin kuin rauhoittamista ja myös niistä niin irti päästämistä. Ja myöskin sitten, niin kuin puhuit tuosta uudelleen ohjelmoinnista, niin myöskin niin kuin sitä, että sitä, sitä se oikeastaan mulle yksinkertaisuudessaan on. Joo, Joo hy hyvin samanlaisia ajatuksia mulla myös ja se on ollut niin kuin itselle silloin alkuvaiheessa. Se meditaatio oli semmoinen niin tapa katsoa sisäänpäin tai päästä käsiksi siihen, että mitä tuolla mun sisällä on, mitä siellä tapahtuu. Ja sitten ihan ehdottomasti myös niin systeemiä rauhoittavana, että mä saan hermostoa, niin mä saan stressitasoja alaspäin. Yksistään se, että mä keskityn hengitykseen, rentoutan kehon, tietoisesti lähden rentouttamaan niitä lihaksia. Se, se ihan ulkoinen puoli, joka sitä niin sitähän hyödynnetään kaikissa niin valmennuksissa ja urheilussa. Siellä puhutaan aika paljon niin rentoutumisesta enemmän, että ehkä sitä meditaatiosanaa niin kun, on vierastettu. Nyt se on mun mielestä aika mainstream alkaa ole jo puhua meditoinnista, että sit siinä on se selkeä niinku intentio myös katsoa sisäänpäin ja halu niin kun, tutkailla mitä siellä on ja ehkä niin kun, laittaa uusia viestejä myös sinne nimenomaan sinne omaan järjestelmään. Ja mä muistan, kun mä aloitin meditoinnin, niin mua pelotti ihan yksistään silmät kiinni oleminen. Et niin kuin se oli se tila, missä mä olin silloin. Et mulla oli jotenkin semmoinen uskomus, että sieltä mun sisältä niin kuin hylkkää jotain niin kuin ihan kammottavaa, kun mä menin siihen syv syvään rentouden tilaan. Ja, se, nehän oli niitä pelkorakenteita, mitä kanto mukana. Ja sitten kun sinne pääs käsiksi, niin mä vuosikausia itkin sitä pelkoa ja tuskaa ulos itsestäni. Mä en edes tiedä, mistä se kaikki on niin kuin sinne tullut, eikä mun välttämättä tarvi edes tietää. Mä tiedän, että mulla on ollut hyvin traumaattinen synnytys esimerkiksi, että mä oon ihan niin kuin lapsesta asti kantanut tiettyjä juttuja tuolla systeemissäni mukana, ja ehkä semmoinen stressiherkkyys on ollut kovempi mitä muilla. Mutta niin, se, on, se oli mulle niin kuin, niin kuin työkalu päästä itseeni käsiksi ja sitten se, niin se on muuttunut koko ajan niin hienovarasemmaksi ja hienovarasemmaksi ja silloin jo heti alkuvaiheessa mä rupesin kanssa itse pinauraallisia aaltoja hyödyntämään, et mä rupesin niin herättämään itseäni aamulla ja laskemaan itteeni sinne delta-taajuuksille sitten yötä vasten ja koska sä tota, noi pinauraalliset aalot löysit ja miten paljon sä oot ehtinyt niiden kanssa leikkimään tässä vuosien varrella? Hmm. Muistaakseni joskus viisi-neljä vuotta sitten taisin tutustua niin kuin ekan kerran ja jonkin verran niitä sitten just niin kuin testailin ja kuuntelin. Mutta oikeastaan sitten vasta kun tota, sain idean niin kuin noista 8D-meditaatioista, niistä aloin niin tutustua aiheeseen vieläkin enemmän. Et just kun se idea tuli ja sitten mä aloin niinku miettimään sitä, että miten mä voisin tehdä meditoinnista just niinku tehokkaampaa, elämyksellisempää ja ehkä myös vähän niinku media mediaseksikkäämpää, niin, tota, niin sitä kautta sitten aloin totta kai niinku tutkia ja kokeilla niitä vieläkin enemmän. Ja olin aika yllättynyt siitä, että et niitä ei Suomessa niinku pahemmin ole, ole käytetty juurikaan missään, että en ole ainakaan kuullut ehkä olen tietämätön, sekin voi olla, mutta ei ole niin tullut vastaan. Niin tota, kumminkin niistä on tehty tieteellistä tutkimusta ja maailmalla niistä on ollut, ollut niinku, niitä on käytetty jo pitkään. Niin tota, joo, se on niinku mun, mun, kokemus niistä ja se on niin mieletöntä, että miten paljon ne oikeasti niinku vaikuttaa. Et sitähän sanotaan, että, että niinku 15-20 minuuttia pitäisi niitä kuunnella, että se, vaikutus alkaa vähän niin kuin kick in potkia, niin tota, mutta väliin musta tuntuu, että se vaikutus tulee kyllä myös niin kuin nopeammin. Mä juuri tässä tajusin, että mehän ollaan lähdetty nyt oletuksesta liikkeelle, että kaikki katsojat ja kuulijat tietää, mitä on aivoaallot ja pinauraalliset aallot, että et tota, voidaan vähän niin kuin myös palata taaksepäin tuossa. eli meillähän on niin kuin erilaisia aivoaaltoja, jotka niin kun pitkin päivää vaikuttaa siihen niin meidän aivojen värähtelyyn ja siihen meidän vireystilaan. M mitäs kaikkea sieltä löytyykään? Joo, eli tosiaan meidän aivot on niin sähkökemiallinen elin, ja se aiheuttaa sieltä myös niin erilaisia aaltoja. Ja se, löytyy delta-aaltoja, teetta-aaltoja, alfa-aaltoja, ja sitten beta- ja gamma-aaltoja. Ja näitä kaikki aaltoja esiintyy siellä koko ajan niin kuin samanaikaisesti, että ei voi esimerkiksi päättää, että nyt jätän alfa-aalot pois ja käytän pelkkää teetää, että niitä on siellä niin kuin aina jonkin verran. Mutta sitten niin kuin tiettyjen aktiviteettien aikana, niin ne tietyt aivoaalot niin alkaa dominoimaan siellä. Et esimerkiksi niin kuin delta-aalloissa, niin niitä esiintyy niin kuin syvän unen aikana ja et silloin yleisesti ottaen nämä delta-aalot esiintyy ja silloin meillä on myöskin hyvin vahva pääsy sinne meidän alitajuntaan myöskin näissä niin delta-aaltojen aikana. Kun taas sitten theta-aaltoja esiintyy REM-unen aikana. Ja syvän rentoutumisen aikana, meditaation aikana ja myöskin just, just ennen kuin mennään nukkumaan ja sitten heräämisen jälkeen. Ja sitten taas niin alfa-aaltoja, niin niitä esiintyy silloin kun me ollaan niin kun rentoutuneesti keskittyneitä johonkin. Ja silloin meillä ei ole niin paljon ö, stressiä. Ja myöskin jos me ajatellaan positiivisesti, niin silloin on havaittu olevan runsaasti näitä niin alfa-aaltoja. Kun taas sitten niin beta-aaltoja, niitä esiintyy, kun me ollaan tosi keskittyneitä. Ja beta-aaltoja esiintyy niin kuin suurimman osan ajasta, kun me ollaan hereillä. Ja ne on myöskin sitten liitetty niin kuin jollain tasolla stressiin. Ja yksi ehkä mielenkiintoisimmista näistä niin aivoaalloista niin on gamma-aallot. ne on sitten niin tämmöistä, niin aivoaalloiksi. Ja esimerkiksi niin kokenet kokeneet munkit, munkit no munkithan on siis niin tunnettu siitä, kun nehän meditoi niin jatkuvasti ja päivät pitkät. Niin ne pääsee tosi helposti näin niin gamma aalloille niin tota... Joo, se on tämmöisen niin transsin ja supertietoisuuden tila. Niin siinä oli ehkä niin kuin tämmöinen hyvin pähkinän kuorossa. Kiitos, siis toi, toi oli tosi hyvä, hyvä täsmennys. Ja sitten tosiaan pinauralliset aallot, niin niillähän me pystytään niin kuin aktivoimaan sitten näitä eri aivoaaltoja, että laitetaan tietty taajuus soimaan, niin ne aivot lähtee niin kuin menemään – esimerkiksi sitä delta-tilaa kohti tai ne delta-aallot lähtee lisääntymään siellä aivoissa, eikö näin? Kyllä, kyllä. Eli binauraaliset äänialot toimii sillä tavalla, että niitä pystyy kuuntelemaan vain niin kuulokkeista. Ja se tapahtuu niin, että toisesta kuulokkeesta tulee hieman alempi taajuus kuin siitä toisesta. Ja meidän aivot sitten niin kuin huomaa sen, ö, näiden taajuuksien eron. Ja se sitten synkronoi meidän aivot sille taajuudelle. Eli kyseessä on niinku semmoinen kuuloilluusio, minkä sitten meidän niinku aivot pystyy huomaamaan. Ja sitä kautta ne meidän aivot sitten niinku synkronoi sille binauraaliselle äänialalle. Joo, näin juuri. Ja mä tosiaan itse olikohan vuosi 2008, niin silloin mä ekan kerran törmäsin pinauraalisiin aaltoihin ja aloin testailemaan niitä. Ja tietenkin YouTubekin oli silloin vielä niin kuin erilainen, niin siellä oli aika korkeatasoisiakin niin kuin Aaltoja, pitkiä meditaatioita esimerkiksi, mutta sitten mä en tiedä, koska niin tämäkin ilmeisesti on oma asiansa, että välillä niin äänitiedostoa esimerkiksi pakataan, niin sitten se, niin se kärsii se pinauraalisen aallon taso siinä ilmeisesti jollain tavalla. Osakse se tähän sanoa jotain? Joo, että kyllä totta kai niin kuin, ä, mitä korkeampi, laatuisempi se äänitiedosto on, niin sitä paremmin myöskin ne binauraaliset äänialueet sitten pääsee niin sanotusti perille, Et ehdottomasti. Mutta mun käsittääkseni, niin eiks, no okei, mä en tiedä miten toi YouTuben mediatiedostojen koko vaikka sitten on niin kuin kehittynyt tässä vuosien varrella, että onko silloin ollut, että ei välttämättä pystynyt vaikka laittaa niin, niin isoa tiedostoa tai? Mä luulen, että se, se on ihan kerta kaikkiaan, tänä päivänä varmaan pystyskin kun periaatteessa pystyy kaikkeen 4K-kuvaa striimaamaan ja muuta, niin pystyy kyllä laittaa niin aivan niin kuin älyttömän kokoisia äänitiedostoja myös, mutta niin mä luulen, että tuolloin 15 vuotta takaperin, niin se ei, se ei ihan ole ollut sitä tasoa, mitä tänä päivänä, mutta kaikesta huolimatta, niin ne toimi mulla ihan äärettömän hyvin ja ja mä oon hyödyntänyt niitä niin kuin aika ajoin ihan tässä niin kuin kaikkien näiden vuosien ajan. Ja nimenomaan käyttänyt itse myös niin kuin boostaamaan sitä meditaatiotilaa. Et mulla, on, mulla on sellaisia kokeilujaksoja olemassa elämässä, jossa tuota, mä oon harjoittanut esimerkiksi aamu- ja iltameditaatio ja sitten pidentänyt niidenkin kestoa jatkuvasti silleen progressiivisesti, että lähtee vaikka jostain parista minuutista ja kohti sitä paria kymmentä minuuttia ja neljäkymmentä minuuttia ja tuntia ja sit mulla on ollut ihan semmonen että mä oon ollut pitkin päivää meditaatiossa, että niin tämän tästä vaikka joka tunti ottaa sen 5-20 minuuttisen, niin tuota, sitten tosiaan pääsee sinne gamma-aaltoihin käsiksi ja mulla on siitä kyllä niin aivan äärettömän mielenkiintoisia kokemuksia, että mitä siinä sitten rupeaa tapahtumaan. Mutta niin se on sitten vähän sellaista, että niin kuin arkielämä ja töissä käyminen ja kaikki muu, niin se ei välttämättä keskustele sen kanssa ihan täysin, että kun lähtee tosiaan ne gamma-aallot siellä aktivoitumaan, niin silleen, että ei, ei ole sellainen olo, että hei nyt syöksyn tästä niin kuin vaikka sellaiseen niin kuin tosi hektiseen ympäristöön jonnekin ruokakauppaan tästä nyt suorittamaan, niin se, se tekee kyllä sellaiset omat haasteet, että ymmärrän, miksi nämä niin kuin, munkit elää luostarissa ja siinä tietyssä ilmapiirissä, jossa niin kuin, ei ole ärsykkeitä ja kaikki tavallaan tukee myös sitä niin kuin, henkistä, henkistä työtä, mitä siinä tehdään. Ja näihin tota, pinauraalisiin aaltoihin liittyen, mä oon siitä paljon tutkimuksia lukenut ja katsonut dokumentteja ja Siis mehän voidaan aktivoida pinauraalisilla aalloilla ilmeisesti ihan niin kuin mitä tahansa periaatteessa ihmisessä, että oli kai joku tämmöinen 60-70-luvun testi, jossa niinku eri huumausaineillekin oli niinku pinauraalliset aallot, niin ne sai niinku siinä kuulijassa saman tyylisen kokemuksen aikaiseksi, kuin mitä heille olisi vaikka tullut, niin kun he olisi ihan konkreettisesti nauttinut sitä substanssia. Eli tämä, että kaikki on jossain määrin niin värähtelyä ja kaikella on, tai jossain määrin vaan kaikki on värähtelyä ja kaikella on oma taajuus, ja me pystytään sillä niin kuin taajuudella aktivoimaan ihmisessä oikeastaan ihan mitä vaan. Oletko se kuullut näistä tutkimuksista tai törmännyt näihin koskaan? No tuohon huume-settiin en, en ole vielä törmännyt, mutta siis todella, todella, todella mielenkiintoista. Että ehdottomasti tämän jälkeen aion kyllä niin kuin tutustua. Ja tuosta kun mainitsit, että, että just kun olet käynyt siellä, gamma-aalloilla, että sitä on sitten vähän niin, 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 tiloissa, että, että se normi arke ei välttämättä niin, niin onnistu, niin itellä on myös jo kokemuksia siitä, että, että tota, kerran kävin niin, niin, todella, todella vahvasti. sille mun lähti ihan niin, kuin taju meditaatioharjoituksen niin, kuin aikana. Ja mä olin kyllä sen jälkeen niin, kuin kaksi viikkoa ihan silleen niin, kuin tiloissa ja, ja tota, pupillit ihan niin, kuin laajentuneet, että varmaan jollain ta tavalla niin voisi liittyä myös tuohon, niin kun, <tuhun> en, en sit tiedä, onko se mun aivoissa esimerkiksi lähtenyt ö, kehittymään sitä DMTtä, eli maailman vahvita niin psykedelia, koska se oli kyllä niin todella, todella, vaikuttava kokemus ja herätti kyllä myös kysymyksiä siitä, että millä sitten tämmöisellä epätavallisella tietoisuuden tasolla tuli niin käytyä, että, että se on ihan uskomatonta, mihin meidän ihmis, ihmiskeho pystyy ja, ja joo, pitääkin niin kuin tutustua tuohon, että miten sitten binauraalisilla äänialoilla niin voi myös mahdollisesti tukea tuommoisia kokemuksia. Joo, kun tämä mun mielestä tämä tutkimus, niin siinä oli sellaisia niin kuin kummallisiakin, ihan silleen synteettisiä huumausaineita valittu siihen, ja mä en oikeastaan niin kuin tiedä, että miksi kukaan haluaisi niin kuin aktivoida sellaisia taajuuksia itsessään, mutta sitten ennen kaikkea kai siinä oli niin kuin juuri tutkittu niin kuin enteogeenejä ja luonnonlääkkeitä, joilla sitä DMTtä nimenomaan pystytään aktivoimaan, niin siitä oli niin kuin erittäin positiivisia tuloksia, ja kun sanoit tuossa, että mennyt me tajuu meditaatiossa, niin mulla on siis itse asiassa useita kertoja tapahtunut ton tyylinen, eli siis mulle on annettu lukuisia kertoja semmoinen ykseyden kokemuksen mahdollisuus, mistä mä en ole pystynyt kävelemään läpi. ja, ja nyt musta tuntuu, että mä oon valmis kävelemään siitä läpi, mutta siinä tuli mulla ihan oikeasti sellainen tunne, niin kuin tämä mun fyysinen keho kuolisi. Ja nyt totta kai, jos katsojissa ja kuulijoissa on ihmisiä, joilla on tietoa, niin kommentoikaa ihmeessä tuonne videon kuvauskenttää, koska mun mielestä on mielenkiintoista lueskella. Mutta mä huomasin nimenomaan, että se rentouden tila käy niin syväksi, että mulla katoaa niin kuin ylipäätään kokemus niin kuin omasta kehosta. Ja sen tuntee, että niin kuin syke laskee. Ja joka kerta näissä on sitten liittynyt semmoinen, että niinku tavallaan vähän kun on silmät kiinni, niin ihan niinku tuonne silmäkulmaan rupeaa ilmaantumaan valoa. Ja, ja sitten niinku se valo rupeaa niinku täyttämään sen tilan, aivan niin kuin olisi niinku päivän paiste mun ympärillä, vaikka mulla on silmät kiinni. Ja sitten mä, mä tunnen, että mä voisin yhtyä tähän kirkkauteen, ja silloin tulee se säikähdys. Ja yhtäkkiä mä mm -hmm. huomaan, että syke on silleen 160 ja mä tuun täysin siihen kehoon, että se on tavallaan niin pelottava se, ja, ja niin kaunis oikeasti yhtyä siihen yksey ykseyteen, mikä on siinä mun ympärillä. Mutta sitten kuitenkin että tulee semmoinen, että ei, mä en pysty menemään tämän, tämän rajan yli, että niin mulle tapahtuu jotain, jos mä tuonne meen. Mutta ne on ollut ihan älyttömän hienoja ja sitten siinä on menonut mennä ju juuri tajuusen kokemuksen myötä että sitten niinku, pakko, pakko, mennä niinku, makuulleen ja keskeyttää se meditaatio, että niin. Tällaisia. No. Joo, niin, niin siistiä ja todella vaikuttavaa. Ja tuli mieleen, että onko se ikinä kuullut tuosta tudkam ilmiöstä En. Kerro, kerro, mikä tämä on. Tai ehkä Koska olen, toi... mutta en tiedä tuota termiä. Koska toi, tai mä luulen, että toi tila, missä saat oot niinku käynyt meditaation aikana, että just toi, että kun näkee sen valon ja tuntuu vähän niin täysin semmoinen ykseys. Ja että, että, jos sinne menee, niin mitä sitten tapahtuu? Niin mä voisin olettaa, että toi on just se tila, mihin niin kokeneet munkit menee kuollessaan. Ja mitä silloin tapahtuu, kun mennään tämmöiseen tutkamp-tilaan, on että nämä munkit kuolee niin kuin, fyysisesti, mutta saattaa olla, että niiden keholle ei tapahdu mitään niin kuin kahteen viikkoon. Eli se niiden tietoisuus jollain tasolla niin kuin jää heihin. Ja niin kuin, kun ihminen kuolee, niin silloinhan niin kuin tulee se kuoleman kankeus ja alkaa väri muuttua keltaiseksi ja meidän keho alkaa niin kuin, muuttumaan niin näille mun munkeille ei välttämättä tapahdu mitään moneen viikkoon. Ja totta kai niin kuin tiedemiehet ovat alkaneet kiinnostua tästä ilmiöstä, että miten tämä on niin kuin mahdollista. Ja sitä on alettu nyt niin kuin tutkimaan, mutta ei pystytä vielä täysin selittämään. Ja tästä ilmiöstä on ihan niin kuin Helsingin Sanomat on tehnyt artikkelin ja sitten Yle Areenassa löytyy dokumentti. Niin tutkaan äh, kun etsii, niin se löytyy sieltä Yle Areenasta, että kaikille, jotka on kiinnostuneita, kannattaa tsekata, että, että joo, jotenkin herättää kyllä mielenkiintoisia kysymyksiä tietoisuudesta. Joo, mä, mä oon siis kuullut tästä ilmiöstä vuosikausia sitten, mutta mä en tiennyt tuota termiä tolle. Mutta koska budalaisuutta on paljon tutkinut tuossa vuosien varrella, niin siellähän useat niin kuin munkit nimenomaan saavuttaa tuon tilan ja hehän niin kuin, kuolee tietoisesti myös. Että siinä voi olla vaikka oppilaat ympärillä ja he syventyvät siihen meditaatioon ja sitten se keho kuolee. Ja, ja näitähän mm. on näitä, niin tuota, että et, et nimenomaan se heidän keho ei niin mätäne, vaan se niin kuin muumioituu semmoisella kummallisella tavalla. Ja näitähän on sitten niin kuin jotain patsaitakin, joiden sisältä on sitten niin kuin jotenkin skannaamalla niin löydetty, että se on itse asiassa tehty tämmöisen munkin päälle, vaikka patsasit siellä on se. Muumioitunut munkki siellä patsaa sisällä, niin tämä on niinku äärettömän mielenkiintoinen ilmiö ja, ja tota, tosissaan vähän niinku harmittaa, että et niinku itse ei pystynyt, niinku, ja kun mä en ole saanut sitä mitenkään silleen niinku kerran vaan tyyliin 20 kertaa elämässäni tuon kokemuksen, mutta niin kun mulla ihan oikeasti siinä tulee semmoinen olo, että niinku mä menen jonkun semmoisen rajan yli, mistä mä en tiedä, että pääsenkö mä takaisin. Niin, mm. niin, niin siinä on just se niinku vaikeus, että et, et tavallaan vaikka se on tosi kutsuva mennä sinne, niin sitten silleen, että riittääkö mulla niinku skillsit tulla takaisin tuolta ja sitten siinä, sit siinä tulee semmoinen niinku säikähdys, että ei, ei vielä, ei vielä, vielä ei pysty, mutta niin, tota, kyllä meditaatiota kun lähtee harjoittamaan, niin siellä tulee hyvin mielenkiintoisia kokemuksia. Mitkä sulla on semmoisia syvimpiä niin kun henkisiä kokemuksia, mitä sä oot saanut meditaation kautta? Joo. No ihan ensimmäinen ja hyvin mieleenpainuva oli, kun olin Life Coach koulussa. Ja sitten me tehtiin niinku tämmöistä mielikuvaharjoitusta sisäisestä lapsesta. Ja siis mä visualisoin sitä omaa sisäistä lastani, ja sitten tuli tämmöinen niin kultainen hahmo. Ja se näytti ihan multa. Siis mulla tuli semmoinen niinku tunne, että se en oo minä itse. Ja sit mä tajusin, että se oli niin Kreeta. Ja se oli oikeastaan ensimmäinen kerta, kun Kreeta tuli sitten näyttäytymään ö, mulle meditaatiossa. Ja mikä on niin kuin mielenkiintoista, niin on se, että minä ja Kreta ollaan niin kuin lapsina ja oltu siis lähes identtisesti samannäköisiä. Että niin mun äiti ei esimerkiksi pysty sanoa lapsikuvista aina, että kumpi on niin kuin kumpi. Niin tota, se on ollut yksi vaikuttava. Ja no sit just toi kerta, kun niin kuin lähti, lähti taju, niin silloin mä olin yhdessä tämmöisessä niin kuin tapahtumassa, missä oli samassa huoneessa About. 50-60 ihmistä hengittelemässä. Ja tota sitten mun lähti niinku se taju. sitten mä muistan, että mä niinku puhuin jollekin, mutta mä en niinku tiedä kenelle mä puhuin. Ja sitten tämän tapahtuman niinku fasilisaattori ja muut siinä mun ympärillä olleet kertoi, että mä olin myös alkanut niinku nostelemaan käsiä ja sitten mä olin puhunut jotain kieltä. Mutta se ei ollut niin kuin suomea, englantia tai mitään tämmöistä kieltä, mitä mä puhuisin tai mitä muut olisi niin kuin ymmärtänyt, niin, niin tota, kyseessä saattoi mahdollisesti olla tämmöinen niin valokieli. <laughs> se on yksi teoria, mitä siinä sitten tapahtui. Ja sit mä niin kuin havahduin siitä, kun se tapahtuman fasilisaattori tuli koskettaa mua ja sanoi, että just breathe. Ja mä olisin itse halunnut niin kuin jäädä vielä sinne tilaan ja katsoa, niin kuin mitä tapahtuu. Ja vähän nyt pettymys, mut sit niin vähän ne pettymykset, mutta sitten tuotiin takaisin. Ja, ja tota, sitten kun mulle sanottiin, että just breathe, niin mulla niin tuli vähän niin semmoinen pelokas tunne, että, että mitä tässä äsken tapahtui, että jos mä en mukaan ole niin hengittänyt. Et sit mulla tuli semmoinen samankaltainen fiilis, kun tulee silloin, jos on juonut liikaa alkoholia ja että ehkä on tehnyt jotain ja ei muista, että kun on semmoinen niin blackout, niin siis mun lähti just semmoinen ajatus kela siinä vaiheessa päälle, että no mitäköhän mä oon nyt täällä tehnyt ja sanonut, että täälläkin on niin näin paljon ihmisiä, että apua, että mä olin sen, sen jälkeen siellä, että siinä, siinä harjoitukset vielä sitten varmaan tunnin tai pari, niin mietin vain siellä, että apua ja vähän niin semmoinen häpeä tunne nousi pintaan, että mitä mä nyt täällä niin sekoillut. Niin tota, Joo, no joo, ehkä itsellä semmoiset niin kuin äh, mielen Joo, m mulla on myös tuon tyylisiä kokemuksia olemassa, että siis napsauttaa itsensä jonnekin tietoisuuskenttään sisälle ja sit sieltä vaan tulee, sieltä tulee jo jotain kieltä tai äh, silleen, että sä, sä et välttämättä niin kuin, se, se vaan tulee sun läpi, että et se on semmoinen asia, mikä virtaa ja ja itsellä kanssa niin semmoinen, että en, en, mä tiedä, mistä siinä on kyse, mutta, eikä, eikä mun tarvikkaan tietää, mutta niin, mm. se, on, se, on, ihan äärettömän kyllä mielenkiintoinen, kun tulee ja, ei ole mitään syytä niin kuin tolle morkiksen kokemukselle, mutta mä ymmärrän sen niin, kuin, niin hyvin, että, että, se tulee, koska, koska, siinä nimenomaan on se, että mä en tavallaan niin kuin kontrolloi tätä tilannetta, niin sinällähän se on ihan verrattavissa tuohon alkoholiin, että mulle vaan tapahtuu niin kuin jotain, jotain menee mun läpi ja mä en oikein niin muistakaan sitä, että mitä tässä tapahtuu, niin se voi olla aika niin kuin hurjakin, hurjakin kokemus niin kuin ihmismielelle. Ja tota... Kyllä. Ja just se, että kun tuommoista tapahtuu vaikka niin kuin ekaa kertaa, niin eihän... Eihän tuommoisen oikein voi niinku valmistautua, että sitten kun se tapahtuu, niin sehän on ihan inhimillistä, että on vähän niin kuin hämillään. Ja jos tuommoista olisi tapahtunut, kun olisi ollut niin yksin, eihän siinä niin mitään. Mutta totta kai se on ihan ymmärrettävää, että oli niin paljon porukkaa, että sitten vähän silleen, että mitä kyllä mä oon tehnyt. Joo, ymmärrän, ymmärrän, kyllä. Joo, ja, ja, jotenkin tuntuu, että tuota, kun mäkin on niin, kuin niin moniin asioihin tutustunut ja törmännyt, niin jotenkin tämmöisellä niin kuin henkisellä polulla niin ne asiat yhdistyy Keskenään, että esimerkiksi se, mistä mä oon tosi monissa podcasteissa puhunut, niin toi TRE, trauma and tension releasing exercises, niin mä oon niin kuin havainnut, että se reaktiohan tulee esimerkiksi monesti niin kuin energiahoidoissa ihmisillä. Eli kun lähdetään sitä energiaa kanavoimaan ja aktivoimaan, niin se tärinä reaktio tulee sieltä. Ihmisistä ja, ja, ja monesti sitten myös niin kun vaikka energiahoidossa niin jotain ton kaltaista saattaa tapahtua, kun vaikka aktivoidaan kruunushakraa, niin siitä si tulee ton tyylinen kokemus, että jotain vaan virtaa mun läpi, enkä mä itsekään tiedä, että mitä tämä on, e, eikä välttämättä tarvitse tarvi tietääkään. Tota, Nämä on sellaisia aiheita, että nä, näistä voisi puhua niin ihan, ihan loputtomasti ja tosi ihana ja mielenkiintoista jakaa näitä kokemuksia ja samalla voin sanoa tuota katsojille ja kuulijoille, että jos teillä on omia meditaatiokokemuksia, niin laittakaa ihmeessä tämän videon kommenttikenttää kertomuksia, niin niitä on tosi kiva lueskella sitten. Mutta tota, puhutaanko nyt vähän niin kuin noista 8D-meditaatioista, eli tuosta meditaatiotekniikasta tai välineestä, minkä sä oot kehittänyt, Mistä se tulee tämä 8D-termi ja minkälainen on niin 8D-meditaatio? Joo, puhutaan ihmeessä ja, ja tuo tota, on hyvä kysymys, mistä se 8 d termi tulee. että Monethan just niin kuin olettaa, että se tarkoittaa niin 8D-tietoisuutta ja mahdollisesti voikin tarkoittaa, mutta sitä en ole silloin ajatellut, kun olen niin kuin sen... Ää, nimen lopullisesti päättänyt, vaan se 8D tarkoittaa niin kuin sitä ääniteknologiaa, mitä siellä on käytetty, eli se ääni ikään kuin kiertää niiden meditaatioiden aikana niin kuin siellä kuulokkeissa, ja se on semmoinen niin efekti, mikä aiheuttaa monille esimerkiksi niin kuin kylmiä väreitä, ja jos on keskittymishaasteita, niin se auttaa hurjan paljon niin kuin helpommin keskittyä siihen meditaatioon, niin se on myös niin semmoinen positiivinen asia noista 8D-äänistä. Ja sitten se on just tosiaan niin kuin semmoinen elämyksellinen komponentti, että se vähän niin kuin sitä meditaatiokokemusta. Ja niiden 8D-äänien lisäksi, niin siellä on sitten tosiaan käytetty niitä binauraalisia äänialtoja, eli jokaiseen teemaan sopivasti. jos on vaikka menossa nukkumaan, niin siellä on sitten käytetty niin deltataajuutta, delta-taajuutta, jotta se uni tulee niin kuin hyvin nopeasti ja saadaan ne niin omat aivoaalot viritetty sinne tota, uni, unitaajuuksille. Ja se on niin kuin ihan mieletöntä, niin Kokemuksia mun asiakkaat on saanut, että siellä on niin kuin useita, ketkä on kärsinyt vaikka niin kuin kroonisesta unettomuudesta, ja nykyään niin nukahtaa ihan muutamassa minuutissa. Että noi unimeditaatiot on just saanut lempinimen nui nukutus, koska tota ne on, on, kyllä sen verran päräyttäviä. Ja sitten näiden binauraalisten äänialtojen lisäksi siellä on myös käytetty sitten tämmöisiä niin Ja niillä on pitkät perinteet näillä taajuuksilla, esimerkiksi niin kuin kirkkomusiikissa. Niitä on niin kuin havaittu ja niillä sanotaan olevan niin kuin ihmisen psykofyysiseen kokonaisuuteen tämmöisiä parantavia vaikutuksia. Ja niitäkin on olemassa yhdeksän eri taajuutta, niin sitten mä oon aina valinnut niin jokaisen meditaation teeman sopivaksi, että mitä on sitten kussakin käytetty. Ja hetkellä noit 8D-meditaatioita on tuo sovelluksessa 80 kappaletta. Ja siellä on ohjaamattomia, ja suurin osa on ohjattuja ja kaikenlaisiin niin erilaisiin tilanteisiin, että on se sit nukahtamiseen tai heräämiseen tai kiitollisuuden, ää, virittäytymiseen, stressin hallintaan, ikävistunteista vapautumiseen, itsetunnon boostaamiseen, kaikkeen mahdolliseen on, on, jo kehitetty omanlaisensa 8D-medissä. Ja uusimpana nyt on itse asiassa tullut 8D keskittymismusiikki. Eli mä aktiivisesti aina kysyn sitten jäseniltä, että mitä he haluaisivat niin seuraavaksi, että tulisi. Niin nyt kun monella on alkanut koulut tai työt, niin voi olla vähän tämmöistä keskittymishaastetta, niin lomien jälkeen, niin siinä voi sitten käyttää avuksi tämmöistä keskittymismusiikkia, jossa sitten auttaa keskittymään paremmin. Mitä nyt sitten ikinä onkaan tekemässä, niin siitä on tullut kanssa. Paljon positiivista palautetta. Toi on kyllä ihan älyttömän hyvä lisäys, koska varmasti tämmöinen työskentely- ja keskittymismusiikki on myös sellainen, että, että sillä on iso tilaus. Ja varsinkin, koska nykyään työilmapiirit on vähän mitä on, että ne voi olla jotain avokonttoreita tai osa työskentelee jopa omasta kotoa niin kuin yhä enenevissä määrin, niin se, että pääsee siihen työmoodiin ja saa ne aivot siihen työtilaan myös ja siihen luovaan tilaan, niin toi on kyllä tosi hyvää lisä sinne. Ja mähän tuossa keväällä jo pääsin testaamaan sun meditaatioita ja siellä on kyllä tosi mittava, mittava pankki olemassa, että si siinä tovonen menee, että ne kaikki on edes testannut läpi ja sitten mä luulen, mä käytin varsinkin noita sun unimeditaatioita, Aika paljon, niin siinäkin varmaan on, että se tehostuu se sen meditaation vaikutus, kun sen toistaa niin kuin useina iltoina ja useita viikkoja putkeen, eikö näin? Kyllä, kyllä. Että sehän on aina vähän sitä niin kuin yksilökohtaista, että, että miten ne meditaatiot toimii. Ja ne on myöskin suunniteltu sillä että se on aina vähän niin kuin alitajunnan näkökulmasta aina kumminkin uusi kokemus, vaikka sen niin kuin kuuntelisikin uudelleen. että kun jotkut ihmiset on silleen, että ne haluaa kuunnella jonkun meditaation vaan niin kerran, niin tota, ehdottomasti kannattaa kuunnella niin useamman kerran, koska yleisesti ottaen niin sit pääsee vähän niin syvemmälle, kun, kun, tekee uudestaan. Niin siinä olet oot kyllä ihan oikeassa. Tota, mulla on tähän niin omia näkemyksiä myös, mutta niin tuota, mä kysyn sulta, että Ö, kun lähtee meditaatio harjoittaa, niin kumpi sun mielestä on, on, on parempi? Onko se parempi niin kun lähteä vaan testailemaan vai ottaa tuommoinen niin kun ohjattu meditaatiomatka? Kummalla sä oot itse lähtenyt liikkeelle ja miten sä koet, kun kummassakin on puolensa? Kum, kummassakin on puolessa ja niin kun, mä ehkä suosittelisin koke, kokeilemaan niin molempia, mutta monille on niin kuin helpointa alkaa sen ohjatun meditaation kautta vähän niin kuin oppimaan, että mitä sen meditaatio aikana esimerkiksi voi tai kannattaa ajatella. Ja miten hengitetään. Että se antaa vähän niin ideaa ja inspiraatioa siihen, että, että mitä niin kuin tehdä. Ja myöskin mulla on niin sellaisia asiakkaita, ketkä on itsekseen meditoinut 20 vuotta ennen kuin hän on niin kuin hypännyt mun matkaan. Ja he, on, he, ovat sanoneet, että he ovat päässeet niin kuin syvemmälle siinä omassa harjoituksessa, kun he on, he on niin kuin lähtenyt tähän. Et sekin on tosi niin kuin yksilökohtaista, että millaista se oma harjoittelu aikaisemmin on ja ollut. Ja sitten kun tässä on niin kuin näitä äänitaajuuksia, niin nekin tekee sit sen oman, omanlaisensa tota, efektin siihen, et, joo, suosittelen kokeilemaan kyllä molempia, mutta mikä se on sun näkemys? No tuota, mun mielestä siinä on just noin puolensa ja puolensa, että esimerkiksi kun sitä ö, ihan sitä rauhoittumista ja sitä rentoutumista lähtee kokeilemaan, niin sitähän voi niin tehdä just vaikka niin tykönään, että miten pitkälle, pitkälle mä pystyn niin rentouttamaan oman kehoon ja ihan sen, niin se, että sä, sä lähdet tietoisesti rentouttamaan niitä lihaksia ja vaikka jos, jos on jotain jokaustaa niin vaikka uchai hengitystä tekemään siinä ja niin kuin, et, et kokeilee, mitä, mitä siinä tapahtuu. Mutta kyllä, mä koen sillä tavalla, että varsinkin kun mä aloitin meditaatioiden tekemisen, niin mä koin ne ohjatut meditaatiot juuri tosi hyödyllisinä siitä syystä, että ymmärtää, että mitä siinä pitäisi tehdä, niin mm -hmm. sen jälkeen syntyy jonkinlainen rakenne siihen, siihen meditaatioon. Tekniikkaan ja sitten toisaalta myös niin kun se ohjattu meditaatio mahdollistaa sen, että ei tarvitse niin sillä tavalla tietoisella mielellä pitää sitä tilannetta kasassa, vaan voi itse asiassa aika syvästi rentoutua siinä ja kuunnella vaan niitä niin toisen antamia ohjeita, jolloin ei tavallaan tarvitse niin kipparoida sitä laivaa sitä meditaatiohetkeä, vaan siihen voi niin antautua. Et mulla on tosi syviä meditaatiokokemuksia itselläni niin, niin kuin ohjatuissa meditaatioissa. E, ja nimenomaan tuon rentouden puolesta, että kun siinä pystyy päästämään irti, niin sitten siinä saattaakin tapahtua yllättävän paljon. Kyllä, kyllä. Et joo, toi, toi on myös niinku hyvä pointti, että et sitten kun ei, ei tarvitse itse niinku ohjata sitä, niin pystyy ehkä pääsemään sitten myös välillä vähän niinku syvemmälle sitäkin kautta. Joo, ehdottomasti. Ja tuota, mitäs me noista meditaatioista siis, ootko sä törmännyt kehenkään toiseen tekijään, joka on hyödyntänyt noita sama, samanlaista konseptia, mikä sulla on, että on niin pinauraalisia aaltoja sitten tuollaista äänimaisemaa, vai kuinka sä oot niin kun löytänyt tämän kombinaation, minkä sä oot päätynyt hyödyntämään tuossa omassa meditaatiotekniikassa? Täysin samanlaista niin tota, ei, ei ole olemassa. Et mä oon tosiaan ihan ite, ite kehittänyt tänne, Et mä oon yhdistänyt kaikki, kaikki nämä elementit. Niin tota, joo, ihan täysin tämmöistä ei, ei ole olemassa. Me just silloin niin aloin, aloin miettiä sitä, tai niin kun siellä Life Coach-koulussa, kun mä sain niin kun niitä yliluonnollisia meditaatiokokemuksia, niin mä niin totta kai innostuin siitä, että mistä tässä nyt on niin kysymys ja jotenkin aukesi ihan niin uudenlaisensa maailma. Ja kun mä aloin niin tutkia sitten, että mistä niin meditaatiossa on kysymys, niin mä myös tosi paljon rakastuin siihen niin tieteelliseen puoleen. Että mä olin silleen, että hetkonen, että tästähän on tehty tuhansiin tieteellisiä tutkimuksiin, ja tämä vaikuttaa positiivisesti lukuisiin asioihin. Että on kyse sitten stressin hallinnasta tai kivun hallinnasta tai positiivisuuden lisäämisestä tai ADHD-oireilusta, ahistuksesta niin moniin asioihin meditoinnista merkittävää hyötyä. Niin mä niin kuin pohtia sitä, että, että minkä takia vaikka suomalaiset ei, ei vielä niin paljon meditoi. Niin mä tulin siihen lopputulokseen, että, että niin kuin, no Suomessa aika monet edelleen, vaikka kyseessä alkaa olla ehkä henkisissä piireissä aika semmoinen niin mainstream-juttu. Mutta niin kuin monet myös edelleen luulee, että meditaatio on täysin niin kuin huuhaata. Niin niin mä myös aloin, niinku, tai otin asiakseni puhua paljon niistä niin tieteellisestä hyödystä, että tekisin myös siitäkin niinku ihmisiä tietoisemmaksi. Ö, niin tota, mikä se alkuperäinen kysymys oli lähinnä tosiaan sivuraiteella? <hah> Mun täytyy nyt huonona haastattelijana myöntää, että mäkään en muista ihan tasan tarkalleen, että mitä mä, mitä mä sulta kysyin, mutta niin tota, Mulla, mulla tuli tuossa just niin kun se ajatus vaan, että tosi hyvä, että sä oot tuonut tota niin tieteellistä puolta myös esille, koska mä oon, mä oon huomannut niin ton ihan saman suhtautumisen, että meditaatio pidetään huuhaana tai siihen suhtaudutaan sillä tavalla, että niin jotenkin silmät kiinni ollaan jossain suitsukkeiden keskellä ja se on sellaista uh, niin jotenkin hörhöilyä. Ja, ja sitten taas itse, kun mä oon aika paljon valmentanut ihmisiä niin kuin ihan tosi erilaisia, että mä oon niin kuin ihan, ihan työhyvinvointivalmennuksia pitänyt ja sitten myös fitnessurheilijoiden kanssa mä oon, mä oon heitä niin kuin esiintymiskouluttanut ja sitten tuota rentoutumiseen myös, koska siinä on niin kuin kortisolitasot aika koholla ihmisillä, niin me pystytään myös vaikuttaa siihen niin kuin ihan siihen kehon hormonitoimintaan, että mitä siellä tapahtuu niin sen rentoutumisen ja meditaation avulla, niin musta se on tosi hyvä, että sä oot niinku tuonut tota tieteellistä puolta esille siinä. Kyllä, kyllä. Ja olen niin huomannut, että on kyllä, ihmiset on innostunut siitä, ja niin kun, on, on monia, ketkä ei, ei ollut niistä tiennyt, niin sinänsä kyllä hyvä homma, että siitä on, on tullut puhuttua synköhän mä sulta silloin aiemmin, että tuota, hyödyntääköhän kukaan muu tätä ihan täysin samaa tekniikkaa, mutta niin en muista. No, sen voi joku sitten kelata taaksepäin ja katsoa, mutta niin, tämä on tällainen vapaalla flowlla, me mennään tässä. Niin, niin tota, joo, kyllä mä niin kun, jos nyt sattuu olen katsojissa ja kuulijoissa ihmisiä, jotka ei ole ikinä vaikka testannut meditaatioa, niin kyllä mä niin kovasti liputan sen meditaation puolesta ja sitäkin pystyy harjoittamaan juuri sellaisella syvyysasteella kuin mikä on itselle sopiva, Että sitähän voi käyttää niin kuin ihan rauhoittumisvälineenä ja just vaikka stressinhallintakeinona, koska niin kuin tämä elämä, mitä me tänä päivänä eletään, niin on ihan uskomattoman kuormittavaa ja ähm, mulla tässä tulee parikin juttua mieleen, mutta niin mullahan meditaatio toi myös sellaisen jutun, koska sillä niin meditoimisella ja erilaisilla meditaatiotekniikoilla, niin niillähän on havaittu, että niillä on ihan oikeasti jopa niin kuin ihmisen älykkyyteen vaikutusta sitä kautta, että meidän keskittymiskyky paranee ja meidän muistikapasiteetti paranee ja Mulla esimerkiksi silloin kun mä rupesin tekemään ö, meditaatioita, niin sit samaan aikaan mä innostuin tekemään jotain tällaisia niin älykkyystestejä, jotain niin mensan testejä, mitä löytyy netistä. Ja, ö, se, se mikä mä yllätti mut, niin oli aluksikin se, että kun ei mulla ollut semmoista kokemusta, että mä olisin mitenkään niin kuin erityisen älykäs ihminen, ehkä niin kuin vaikka peruskoulun myötä, joka oli ollut semmoinen, että mä olin niin kuin suoriutunut aika vaihtelevasti siinä, että aineet, jotka mua kiinnosti, niin mä sain niistä kiitettävää, ja aineet, jotka ei mua kiinnostanut, niin mä olin aivan surkea oppilas niissä. Ja ei, sen myötä ei myöskään tullut semmoista niin kuin minä kuvaa, että mä olisin mitenkään erityisen niin, kuin, ää, niin kuin vaikka sopiva jonnekin yliopistomaailmaan, mutta sitten kun mä lähdin tekemään noita älykkyystestejä, niin sittenhän mä rupesin sieltä hyvin äkkiä saamaan niin kuin semmoista niin kuin 102 ja 130 väliin tuloksia ja sitten se ei, niin kuin, se ei ollut mitenkään niin kuin yhteydessä siihen mun minä kuvaan. Et hetkinen, että mun pitäisi niin kuin olla oikeasti niin kuin tohtoristasoinen ihminen ja sitten niin kuin mun elämä on ollut tämmöinen. Ja sitten myös kun mä harjoitin enemmän meditaatioa ja sitten tein aina säännöllisin väliajoin niitä testejä, niin mä rupesin saamaan parempia ja parempia tuloksia niissä myös. Et se oli tosi niinku mielenkiintoinen havainto, mutta mä uskon, että yksinkertaisesti siinä tuli joku sellainen sen keskittymisen myötä se logismatemaattinen ratkaisukyky myös niinku parani siinä. Mutta mä, mä ylipäätään näitä meidän nykyälykkyystestejä kohtaan, niin mä, mä oon kyllä hyvin kriittinen niitäkin kohtaan, koska periaatteessa nehän mittaa semmoista niinku avaruudellista hahmottamista ja lähinnä matemaattista älykkyyttä, että siitä älykkyyttäkin on olemassa niin montaa eri lajia, kun puhutaan tunneälykkyydestä tai intuitiivisuudesta, niin, niin tota, se skaala on aika suuri. Mutta että tämmöisiinkin asioihin pystyy vaikuttamaan niin kuin meritoinnin kautta. Kyllä, ja tosi hyvä kun nostit tuon esiin, koska ähm, tutkimuksissa on havaittu, että kahden kuukauden säännöllisen meditoinnin jälkeen, niin aivokuvissa pystytään siis ihan niin kuin havaitsemaan muutoksia. Että se ihan niin konkreettisesti muuttaa meidän aivoja. Niin meditoinnin avulla pystyy tosiaan lisää myös neuroplastisuutta, eli tämmöistä niin kuin aivojen plastisuutta, ja se on monin tavoin hyväksi myös niin kuin aivoterveydelle. Ja jos just niin kuin mietitään sitä, että kuinka paljon ärsykkeitä 50 vuotta sitten ihmiset sai päivittäisessä elämässään, versus se, kuinka paljon ärsykkeitä me tällä hetkellä saadaan, niin ihan jokaisen kannattaisi olla kiinnostunut myös niin kuin omasta aivoterveydestä. Että mä uskon, että se on yksi suurimmista syistä, minkä takia ihmiset on vaikka just niin, kuin niin uupuneita niin stressaantuneita, koska meidän aivot käy jatkuvasti ylikierroksilla, niin tavalla tai toisellaista sitä omaa aivotoimintaa olisi niin kuin hyvä, hyvä rauhoittaa, niin meditaatio on siihen yksi helpoimmista tavoista. Kyllä ihan ehdottomasti ja tuostakin mä voin kertoa semmoisen omakohtaisen kokemuksen tässä niin kuin viime vuosilta, että mä varmaan niin mä voisin määritellä itseni jo, jotenkin niin kuin erityisherkäksi, että mä, mä oon aina ollut tosi herkkä kuormittumaan, stressaantumaan ja mä voin yksinkertaisesti paljon paremmin, kun mä niin kun panostan nimenomaan siihen omaan niin aivoterveyteen ja siihen omaan hyvinvointiin, stressitasojen laskemiseen, on sen tunnin aamulla ilman puhelinta, tunnin illalla ilman puhelinta, harjoitan vaikka pienikin meditaatio, vaikka 10 minuuttia illalla ja 10 minuuttia aamulla, niin se niin riittää mulla niin kuin ylläpitämään sitä omaa hyvinvointia. Ja sitten se, että mä otan niitä maadottamisen hetkiä, se voi olla ihan se vaan, että mä suljen silmät ja hengitän itseni alas ja omaan kehoon ja semmoisen minuuttisen, kun pystyisi ottaa vaikka parin tunnin välein, niin se olotila olisi aivan erilainen, mutta just tuossa kun laitettiin viestejä tässä ennen näitä nauhoituksia, niin sanoin sulle just, että mäkin olen aika kauniisti tässä kesälomalla unohtanut nämä asiat, että varsinkin kun on ollut toisten nurkissa ja vieraassa ympäristössä, niin mun on vaikeampi pitää niitä rutiineja yllä. Ja mä sitten kyllä rupeen, niin mä rupeen ihan välittömästi huomaan se siinä omassa hyvinvoinnissa, että mä alan kuormittumaan enemmän ja enemmän ja se mun hermosto rupeaa olemaan kovemmilla kierroksilla mitä, mitä aiemmin. Et tästä voin kyllä niinku ihan todistuksen antaa omalta kohdaltani. Kyllä. Ja just ollaankin jonkin verran puhuttu näistä keskittymishaasteista ja, ja tota tästä, että jos on niinku muiden nurkissa, niin itsekin nyt kun olen täällä Suomessa ollut, ollut koko kesän, niin on tullut oltu niinku muiden <nurkissa>, nurkissa, niin se on jännä, miten se ympäristö niin kun, Vaikuttaa! Ja itse on myös vielä niin kuin introvertti, niin kaipaisi tosi paljon niin kuin semmoista omaa aikaa. Ja oli kyllä todella havainnollistavaa ja hienoa. Mä siis vietin tämmöisen retriitin itseni kanssa just tuossa niin juhannuksen aikaan. Tuolin kaksi viikkoa ihan vaan itsekseni luonnossa. Ja siis se oli kyllä niin ihanaa, että tota, siitä voisi tehdä tämmöisen juhannusperinteen ja jättää noin perinteiset juhannuksen viettojutut jutut väliin, että joo, se oli kyllä hienoa. Jotenkin pääsi ihan eri lailla kosketuksiin sen keskikesän taian kanssa. Joo, mä, mä kyllä kans niin tunnistan ton introverttiuden itsessään ja on aina tarvinnut paljon sitä omaa tilaa ja palautumisaikaa, että niin kuin sanoinkin, niin kaikki kuormittaa, niin tosissaan, mä rupesin huomaamaan omalla kohdallani äh, niin kuin tämmöistä aivojen ylikuormittumista, kun tuossa niin muutama vuosi takaperin tosiaan tapahtui se, että itsellä noi sometilit kasvoi niin kuin tosi nopeassa ajassa, että oikeastaan ihan muutamassa viikossa tuli lukuisia tuhansia seuraajia tileille, ja se oli sitten hirveän aktiivista, että paljon postasin ja paljon tein storeja ja tein videoita ja kävin sitten keskusteluja myös seuraajien kanssa. Ja ei siinä mitään, että sehän on ihana käydä niin kuin vaikka meidän viestivaihtoa keskenään ja jakaa ajatuksia, mutta kun äh, sitten niitä keskusteluja on kymmeniä tai satoja, niin se rupesi muuttuu ihan täyspäivätyöksi, että mä huomasin jossain kohtaa, että mä olin ollut puhelimellani tyyliin äh, niin kuin voi sanoa mitä mulla oli pahimmillaan ruutuajat, jotain 13 tuntia, 14 tuntia, niin se on silloin, niin kuin, silloin mä oon oikeesti niin ihan täyspäiväisesti ollut siinä puhelimella ja mä sitten huomasin, että tuli myös sellaisia pisteitä vastaan, että ei enää py ymmärrä sitä, mitä ihminen kirjoittaa, eli kun on alkamassa lukea uutta viestiä, niin ei ole enää vastaanottokapasiteettia ollenkaan, Et Siinä mä huomasin, että nyt on oikeasti niin kuin aivot todella kovilla ja, ja mä sitten sanoinkin mun lähipiirille, mulla rupesi tulee sellaisia kokemuksia, joita voisi kuvata niin kuin ahdistuneisuuskohtauksiksi, mutta ne ei ollut mitään niin kuin paniikkikohtauksia tai tollaisia, vaan Siinä mä huomasin, että mun aivot ei toimi nyt normaalisti, että mulla on niin kaksi tai 300 ajatusta yhtä aikaa niin kuin päällä semmoisena strobo-efektinä, että mun aivot on niin kuin ihan ylikierroksilla. Ja silloin mä tajusin, että okei, nyt mun täytyy alkaa niin kuin rauhoittamaan tätä meininkiä. Ja sitä mä oon tässä niin kuin koko ajan pyrkinyt tekemään ja pyrkinyt myös, kun to totta kai tämä sosiaalinen mediakin on mulle, tämä on osittain... Työ ja sitten osittain tämä on mulle työkalu, niin se, että mä pystyisin tekemään autentisesti ja aidosti, mutta silleen kuitenkin itseäni säästäen näitä asioita, että mä en polta niinku itseäni ihan täysin loppuun, vaikka niinku tekemällä sitä somea, että säkin varmasti, sulla on varmasti hyvin samanlainen kokemus, että kun semmoinen yksin yrittäjän polku, että kun tekee kaiken itse, niin se on kyllä tosi kuormittavaa osa myös olla. Ja mä luulen, että se on aika kuormittavaa myös meidän aivoille toi somettaminen, että sitä ei välttämättä moni tule ollenkaan edes ajatelleeksi, että mitä se tekee meille. Kyllä. Ja, ja just toi, että kuvailit sitä, että, että kuinka paljon, tii, ehkä säkin, oot tuolla niin kuin seuraajien kanssa käynyt keskusteluita ja tehnyt aktiivisesti sisältöä, ja kuinka helposti ne päivät on ehkä venynyt siihen vaikka 13 tuntia pelkästään siellä ruutuajan puolella. Ja silti jotkut ihmiset väittää, että vaikka influencerin työ ei ole työtä, niin se, että kuka senkin määrittelee, että aika harvat tajuu, että kuinka vaativaa se oikeasti on. Ja mieti sitten, jos on niinku satoi tuhansia seuraajia. No okei, harva enää siinä vaiheessa sitten itse on siellä niinku viesteihin vastaamassa. Mutta et eihän, eihän siinä niinku pysty millään vastaamaan niinku kaikille. Enkä mäkään niinku pysty tässä vaiheessa enää, enää vastaamaan kaikille valitettavasti. Ja mun ystävätkin joutuu, niinku, mitä mä nyt sanoisin, odottaa 2-2 kuukautta välillä, kun mä vastaan viesteihin. Että niinku pitää ottaa sitä omaa aikaa tälle introverttina sitten ihan niin kuin ystävyyssuhteista ja sitä, mitä on vaikka läheisten kanssa niin kuin yhteydessä. Et, et jotenkin se, on niin kuin, se saattaa olla tosi, tosi kuormittavaa sitten, kun yrittää olla tuolla niin kuin somessakin läsnä. Ja se on vähän niin kuin just ristiriitassa, kun se on tosi niin kuin kivaa käydä niitä keskusteluita ja haluisi. Mutta sitten, että mullekin tulee teikkö, niin diippiä viestiä siellä, että se ei ole silleen, että et voi vastata, että et kiva kiitos, hei. Että niin et sitten se kumminkin niin kun tulee käytettyä niin kun ajatustyötä myös niihin viesteihin vastaamiseen. Et jotenkin toivois, että jotenkin toivoisi, että olisi enemmän resursseja niin kun siihen. Mutta näillä mennään, mitä nyt on. Joo, aivan, aivan ehdottomasti, ja se on tosissaan mulle tuonut semmosia aivan uudenlaisia ö, haasteita elämään, joka just liittyy myös tuohon, mitä sä sanoit aiemmin, että niin ehkä ne aivot on siellä beta-taajuudella niin paljon, ja sit varsinkin jos niinku alkaa sitä tavallaan somevenettä äyskäröimään heti niinku aamulla ensimmäisenä, kun herää, niin sit myös niinku sä menet välittömästi siihen tiettyyn moodin, eikä sit siinä jää sitä niinku tyhjää tilaa myöskään. Ja okei, yhtenä päivänä se ihan menetteleekin. Mutta sitten jos siitä tulee niinku ihan normikäytäntö, että sä joudut käyttämään kaikki käytettävissä olevat vapaahetket vaikka niinku viesteihin vastaamiseen, niin se ei ole mitenkään niinku mahdollista. Ja mä oon nyt todennut, mit, mitähän mä tuossa laskin, niinku, no siis kymmeniä tuhansia seuraajia on eri kanavissa, olikohan se joku jonnekin 4-50 000 väliin mä pääsin, kun mä laskin noin kaikki somekanavat yhteen, niin se on jo semmoinen määrä ihmisiä, että ei siinä enää, niin musta on niin ihana lukea vaikka ihmisten viestejä, kokemuksia ja muuta, ja luen kaiken, mitä mulle lähetetään, mutta jos mä rupeisin niin henkilökohtaisesti vastaamaan kaikkeen, niin se sitten käy niin kuin oikeasti työstä, et se, et se, ottaa niin paljon kapasiteettia, että mäkin niin tosiaan introverttina ja tälleen niinku, muutenkin silleen, työn tekeminen perinteisessä mielessä ei oikein ole mua varten, että mä paljon mieluummin silleen, niin kuin sykäyksissä työskentelen noin ylipäätään ja semmoissa niin kuin parin kolmen tunnin jaksoissa, niin mä en pysty, niin kuin mä tarvin sitä niin kuin latautumisaikaa tai sit jos mä en sitä itselleni anna, niin se on niin kuin väistämättä se loppuun palaminen odottaa mua ennemmin tai myöhemmin. Niin Tämänkin kanssa on niinku käynyt tosi fiksuksi tässä niinku vuosien myötä ja mä kyllä suosittelen kaikkia ihmisiä, jotka on ihan missä tahansa työssä, jossa on paljon ruudulla tai puhelimella tai joutuu paljon olemaan ihmisten kanssa kontaktissa, niin sitten siihen omaan niinku aivoterveyteen ja hyvinvointiin, niin siihen kyllä kannattaa ehdottomasti panostaa. Kyllä, ehdottomasti. Sitä, sitä suosittelen minäkin ja sen niin kuin olon kyllä huomaa, tai sen eron siinä olossa huomaa, sit kun alkaa niin kiinnittää enemmän huomiota, antaa itselleen niiden, niitä, niin kuin rauhoittumisen hetkiä. Ja jo, jo että, et niin esimerkiksi jos aloittaa päivän meditaatiolla, niin kuin olet varmaan itse huomannut, niin siitä päivästä tulee aika paljon erilaisempi versus se, jos sä et ota sitä meditaatioa siihen päivän alkuun. Silloin se vaikutus on oikeastaan uskomaton. Se on ihan uskomaton ja se on vielä kumuloituva, että niin sen huomaa siinä yhdessä päivässä, mutta sitten nimenomaan, kun jos sitä tapaa vaikka laiminlyö viikon, niin sen huomaa ja kun laiminlyö kuukauden, niin sitten se vasta rupeakin huomaamaan. Mutta mä oon myös, niin kuin sanon, että näiden asioiden kanssa kannattaa olla myös niin kuin armollinen, että puhuinkin tuossa yhden ystäväni kanssa siitä, että vitsi, kesä on mennyt silleen, että ei niin kuin ole yhtään kosketuksissa itsensä kanssa, niin sitten myös ne kokemukset, niin mä uskon, että me tarvitaan sitten välillä myös muistuttamaan siitä, että, että kannattaa niin kuin panostaa siihen omaan hyvään oloon. Ja kyllä se mun mielestä on silleen, että se niin kuin maksaa itsensä takaisin, että ei me niin kiireisiä olla, että meillä ei olisi irrottaa vaikka sitä niin kuin 10 minuuttia aamulla ja 10 minuuttia illalla. Että mun mielestä se on enemmän niin kuin tahtokysymys. On. Se on just näin. Et mäkin niinku olen tehnyt tuon sovellukseen semmoiseen, onko se aamun aloitusniminen meditaatio, vaan viisi minuuttia. Ja siinä on kyllä niinku ihan jokaisella on aika tehdä. Se oli elämäntilanne mikä tahansa. Et tota, ja myöskin se, että et niinku vaikka mäkin usein neuvon ö, meditoimaan, että et kannattaisi niinku joka päivä. Mutta just se niinku armollisuus, että et onhan, et jos vaikka kerkee, tai pystyy kolme kertaa viikossa, niin sekin on parempi kuin ei, ei niinku mitään. Et kaikki tekee sillä niinku omalla kapasiteetilla ja resursseilla, mitä sitten niinku pystyy. Et niinku, et joo. Et kumminkin tarkoitus on se, että se meditaatiosta ei tule niinku lisästressitekijä, että sitä alkaa sit niinku suorittamaan, että, et niinku kumminkin Sille, että se lisäisi sitä omaa, omaa hyvinvointia. No hei, tässä nyt ollaan juteltu suurin piirtein puolitoista tuntia ja otetaan vielä hieman ajatusten vaihtoa, mutta tässä kohtaa tuli totta kai mieleen se, että nyt voi olla katsojissa ja kuulijoissa paljon ihmisiä, jotka on kiinnostunut meditaatiosta ja varmasti myös kiinnostuneita siitä, että vitsi kun pääsisi testaamaan noita Martan meditaatioita, että millä tavalla ne toimii, niin meillähän on pieni yllätys nyt Väärin ajattelija podcastin kuuntelijoille. Haluatko Martta kertoa vähän, että mitä tuossa juonittiin? Joo, eli tosiaan mä oon luonut tämmöisen 8D-meditaatiot-sovelluksen, niin nyt me halutaan Antin kanssa antaa teille tämmöinen mahdollisuus päästä kokeilemaan sitä seitsemäksi päiväksi ihan täysin ilmatteeksi. Ja jos haluat sen jälkeen jatkaa jäsenyyttä, niin pääset tekemään sen superedulliseen 55 prosentin alennettuun hintaan. Eli tuon vuosijäsenyyden normaali hinta on 199 euroa, niin koodilla väärin ajattelija, nyt kun aktivoit sen sun ilmaisen kokeilun, niin saat sen jäsenyyden hintaan 89 euroa. Niin semmoinen tässä tosiaan juonittiin. Ja se ilmainen kokeilu toimii tosiaan äh, sillä tavalla, kun käyt sen d meditaatiotfi sivustolta aktivoimassa, niin voit ihan rauhassa sen seitsemän päivää kokeilla, että mitä tykkäät niistä meditaatioista, miten ne sopii sinne sun omaan elämään. Että okei, viikossa niin kuin jotkut ihmiset huomaa jo jonkin verran, mutta niin kuin Antti tuossa aikaisemmin sanoin niin ne useat meditaation hyödyt on niin loituvia eli mitä pitempään sitä harrastaa, niin sitä enemmän niitä hyötyjä niin huomaa. Mutta seitsemässä päivässä pääsee jo vähän kokeilemaan, että millaista se on. Niin jos seitsemän päivän aikana sitten peruuttaa sen oman jäsenyytensä, niin sitten ei lähde niin kuin mitään velotusta. Niin tota, joo, tämä on tämmöinen turvallinen ja riskitön tapa päästä nyt sitten kokeilemaan, että miltä ne 8D-meditaatiot siellä omassa elämässä tuntuu Aivan mahtava juttu ja koodi tosiaan oli väärin ajattelija ja ihan äänpisteet siellä paikoillaan, niin sen kun syötätte sitten sinne, niin pääsette testaamaan ja todella ihana, että tarjoat tuota katsojille ja kuulijoille tuollaisen mahdollisuuden ja kyllä mä itse niin kun mä, mä niin kovasti liputan sen meditaation puolesta ja niistä hyödyistä, että kannattaa ihan ehdottomasti testata ja tosissaan tuossa niin keväällä pääsin testaamaan itse noita sun meditaatioita ja kyllä se aikamoinen nuijanukutus on se sun unimeditaatio, että kiva kuunnella sun ääntä niin kun viimeisenä ennen nukkumaan menoa. Ja tota, sehän myös, että sulla on myös niin puhelin sovellus tuossa olemassa, eli ei, ei tarvi läppäriltä eikä minkään selaimen kautta, vaan pystyy sitten ihan sen sovelluksen kautta käyttämään noita. Joo. ja se on tosi, tosi helppokäyttöinen se sovellus ja ylpeänä voin sanoa myös, että täysin Suomessa koodattu. Eli toi sovellus, sovellusten tekeminen ei ole mitään ihan ilmasta, mutta on tosi ylpeä siitä, että oli mahdollista se täysin sit suomalaisen yrityksen kanssa tehdä. Niin tota, se oli itselle myös arvokysymys. Ihan, ma ihan mahtava juttu, kyllä. Ja tuota, laitetaan vielä tähän videon kuvauskenttään nuo kaikki ohjeet ja linkit ja laitetaan myös Martan sosiaalisen median kanaviin linkkiä myös sinne. Eli katsokaa tuolta videon kuvauskentästä sitten lisäohjeita, niin miten pääsee sitten testaamaan ja ottamaan tuon vuosijäsenyyden aika edulliseen hintaan, että Tuo miinus 55 prosenttia on jo aika, aika reilu ja aika hyvä diili, niin isot kiitokset Marta siitä, että tarjoton tuon Mahiksen katselijoille ja kuuntelijoille. Ja tuota, tuli nyt mieleen tässä niin kuin loppupuolella, että mä voisin tässä kohtaa esittää sulle tämän toisen kysymyksen. Meillä on ollut ihan älyttömän hieno keskustelu tässä ja... Ähm, kysyisin nyt tässä kohtaa, että onko sulla vielä jotain ajatuksia tai mietteitä, mitä sä haluaisit vielä nostaa esille tai jotain terveisiä, mitä sä haluaisit jättää väärin podcastin kuuntelijoille ja katselijoille? Mitä hmm. Mitäs minä haluaisin sanoa? No itse asiassa tuli semmoinen mielenkiintoinen keskustelukautta ajatus mieleen, kun on tosiaan mun isä täällä nyt hoitamassa. Ja sitten yritin hänelle niin mahdollisimman selkeästi selittää, että, että, nyt pitää hetki olla hiljaa. Että, tota, että mä oon menossa tämmöiseen niin radiohaastatteluun, koska musta tuntuu, että hän ei niin tiedä mikä on podcasti. Niin mä sanoin, että, että podcast on vähän niin semmoinen radio. Niin tota, että mä teen sen täältä käsin ja sitten... No iskä niin kysyi, että no minkäs niminen se on? Sitten mä olin vaan, että niin, että se on niin kuin väärin ajattelija. Sitten iskä kysyi, että aa, näyttä, miten se niin kuin väärin ajattelija, että miten se niin kuin määritellään. Sitten siis mä aloin itse niin kuin poh pohdiskelemaan sitä tota, ää, ennen tämän nauhoituksen aloittamista. Niin tota, se oli tosi hyvä kysymys kun meidän, meidän iskältä, että mun terveiset olisi, että jatketaan väärin ajattelemista. Joo, mä, mä oon avannut tätä podcastin nimeä ihmisille monessa kohtaa ja sehän syntyi vähän niin semmoisen vitsin kautta, että kun täällä maailmassa keskustelukulttuuri on myös hyvin polarisoitunut ja sitten kun itsekin on vaikuttanut tässä niin kuin hyvinvointi- ja terveyskeneessä myös, niin siellä hyvin herkästi myös niin kuin niin kuin tieteellisesti todistettavat asiat niin kuin leimataan uskomushoidoiksi ja ylipäätään asenneilmapiiri on aika semmoinen suppea ollut. Niin siitä tuli tämä, että ei ole enää toisin ajattelua, että on vain väärin ajattelua tämmöisessä niin kuin polarisoituneessa maailmassa, mutta juuri oman äitini kanssa puhuin tästä, että Jonkun näkökulmastahan, jokainen on väärin ajattelija. Edusata mm. ihan mitä vaan ajattelutapaa, niin meistä jokainen ajattelee jonkun mielestä väärin, niin silleen tämä laajennettu konsepti tässä kyllä niinku pätee ihan kaikkiin ihmisiin ja koko yhteiskuntaan, että et, et tämä on niinku tietyllä tavalla vitsi, mutta myös ajankuva. Ja mä, mä toivoisin, että ihmiset olisi. Niinku enemmän suvaitsivia niin kuin toisten näkemyksiä kohtaan ja myös haastaisi sitä omaa mukavuusaluetta ja kohtaisi erilaisia tulokulmia ja, ja näkökulmia, että kyllä mäkin olen joskus niin kuin hyvin nurkkakuntaisesti suhtautunut asioihin ja sitten kun mä oon enemmän ja enemmän venyttänyt sitä omaa mukavuusaluetta ja niitä omia uskomusjärjestelmiä, niin aika eri ihminen mä oon tänä päivänä kuin mitä vaikka 20 vuotta takaperin. Niin, Mutta se on tullut sitä kautta, että on haastanut itseään ja sellaisetkin ajatukset, jotka on ollut haastavia ottaa vastaan, vaikka se, että mä olisin vastuussa omasta hyvinvoinnistani ja omasta terveydestäni, niin, että kaikki ei vaan tapahdukaan mulle ja mä en ole semmoinen niin elämän uhri. <laughs> niin, niin, tota, tänä päivänä sit, niin kuin, ottaa sen vastuun kaikesta ja ennen kaikkea sitä omasta terveydestä ja hyvinvoinnista myös. Ja mun mielestä meditaatio on siinä niin kuin erinomainen työkalu, niin kuin on puhuttu, stressin niin stressinhallintaan ja semmoisen henkisen hyvinvoinnin lisäämiseen. Kyllä, täydellisesti kiteytetty. <coughs> no hei, ennen kuin me tässä lopetellaan, niin nyt on totta kai katsojille ja kuulijoille vielä hyvä muistuttaa, että mikäli sä oot tykännyt tästä mun ja Martan juttutuokiosta, niin paina tällekin videolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista ja laita totta kai tämä video jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa ja mikäli haluat lähettää tämän vaikka jollekin ystävälle, joka voisi hyötyä vähän rauhoittumisesta ja meditaatiosta, niin voit toki tehdä sen myös. Ja Marta, ihan valtavan isot kiitokset. Tämä on ollut tosi hieno keskustelu ja mä luulen, että mekin saataisiin part kakkonen aikaiseksi jossain kohtaa, niin ehkä me voidaan ottaa vähän tuonempana uusi juttutuokio vielä ja jakaa sitten lisää ajatuksia. Kiitos tuhannesti tästä kunniasta, kun sain, sain tulla vierailemaan. Ja tota, joo, silloin kun otit vielä muhun yhteyttä silloin keväällä, niin se oli kunnon tämmöinen Uh, fun girl moment, koska niin paljon sua fanitin silloin Lorona-aikoina ja sain, sain sun jutuista voimaa, niin tota, tämä on hyvin merkityksellistä, että sain olla tässä tänään ja ehdottomasti voidaan jatkella juttusia joskus myöhemminkin ihanaa, me voidaan nyt fanittaa toisiamme tässä, tässä sitten, koska tota, niin kuin sanoin, niin mä tosi paljon kunnioitan tota polkua, mitä oot kulkenut ja sitä pelottomuutta, millä oot lähtenyt tekemään asioita ja tota, omaa juttua, niin mä en voi muuta kuin, niin kuin liputtaa ihan täysillä, että anna mennä. Et ihan, ihan uskomatonta pelottomuutta ja mahtavaa. Ja tosi, kiitos. kiitos. Tosi iso ilo ja kunnia, että ennätit vieraaksi. Ja tota, nythän totean tähän loppuun vielä katsojille ja kuulijoille, että kiitoksia kun olet kuunnellut tämänkin jakson. Ja totean tuttuun tapaan, että nähdäänpä seuraavan podcast-jakson parissa. Moi moi! Moikka.